Hyvää huomenta, arvoisat katsojat, ja mukavaa helatorstaita. Mä nyt äkkipäätä muistaa myös mä mietin. Helatorstaihan on ruotsalaisten juhla, eli 40 päivää pääsiäisestä. Eli se on sellainen juhla, tämä helatorstai, mutta mukavaa helatorstaita kuitenkin. Muutenhan tämä olisi pelkkä torstai. Tässä kahvin merkeissä aloitellaan tämä aamu jälleen kerran ja Ei tule mitään multa ja mä en tee niitä ollenkaan. Mulle riittää nämä lähetykset. Se on vaan nyt minttu hauska näin. Mutta eri kanavilla on erilaiset systeemit ja näin se menee. Vähän sateista ollut viime päivinä ja taitaa tänä päivänäkin tulla vettä, mutta viikonloppuna olisi tarkoitus, että aurinko paistaisi. En tiedä tarkoitus, mutta lupausten mukaan aurinko paistaa viikonloppuna ja pääsis vähän nauttimaan tästä kevätauringosta, mikä olisi nyt mieleen. Kovasti noi linnut muuten laulaa. Nyt on aikamoiset konsertit menossa, että siellä pariudutaan huimasti ja alkaa sitten niitä linnunpoikasia olemaan kohta maisemissa. Tämmöistä se on joka kevät. Onhan se kiva silleen, että periaatteessa on linnunpoikasta tai lintujen äänet niin keväällä, niin on ne kiva kyllä. Aurinko saisi kyllä olla. Toki vettäkin pitää tulla, että luonto herää ja mun mielestä riittäisi kyllä, kun yhtenä päivänä tulisi ihan urakalla ja toisena päivänä vähän sitten aurinko paistaisi, mutta se on luonnossakin niin, että sitä pitää tulla vettä vähän enemmän. Jos se kerralla tulee paljon vettä, niin se ei ole hyväksi kasveille. Se menee saman tien pois, se huuhtoutuu. Että tuommoinen pitempiaikainen sadehan tekee luonnolle kyllä hyvää, kun ei ole yöpakkasia. Eikä niitä nyt enää tänä ennen juhannusta varmaan tulekaan. Huomenta vaan kaava. Ja mukavaa helatorstaita. Jo eilenhän meillä oli keskusteluja tuosta Tappara KK-ottelusta ja täällä pari urhoollista henkilöä uhkas lyödä 100 euroa, KK on hyvä, KKhan se on. Niin pari urhoollista uhkas lyödä 100 euroa KK:n puolesta. Kuuko, Timpuri ja Kerppeniksi oli tämä kolmas. Harmi, että heidän pelinsä menivät nyt pieleen. Mä itsekin innostuin tuosta sen verran, että mä laitoin 15 euroa tasapelille. Ja sekin meni metsään, kun Tappara voitti. mutta Minttu hauska, että Ilves on kesälomilla ollut jo puoli vuotta, ettei nyt mitään kesälomalaisia tänne. Ensin pitää päästä sinne loppuotteluun. Mutta ensi kaudellahan tulee Jokerit mukaan, niin aletaanko me Minttu hauska Jokereita kannattamaan? Mullahan on Jokerit toi huivikin ja periaatteessa näin voisi ajatella, jos mä alkaisin kannattaa jääkiekkoa, niin kai mä Jokereita kannattaisin. Se voisi olla mulle se oikea joukkue. Johtuu varmaan siitä, että mä olen joskus asunut Itä-Helsingissä. No toki olen asunut kyllä Etutöölössäkin, mutta tuo HIFK ei ole koskaan mulle ollut joukkue, kun se on ruotsinkielinen. Niin nimikin on ruotsinkielinen. Kaamo ei vitsi sanoa mitään noista peleistä. Eläs nyt Kaamo, ei sitä nyt mieltä voi pahoittaa. Tappiot ja voitothan kuuluu peleihin. Minttu hauska on lamaattu. Siis oikeasti kun ajattelen noita pelejä, niin sehän menee just niin, että jompikumpi pitää voittaa, että se menee. Ja sillä tavalla pelihän on mukavaa, että siellä aina jompikumpi voittaa. Niin Tapparakin ruotsinkielinen joukkue. Onko se ruotsinkielinen joukkue? Mä en tiedä. Mutta en mä ole kyllä Tapparaa ikinä kannattanutkaan. Eikä kyllä Ilvestäkään. Mutta en mä tiedä, onko Tappara ruotsinkielinen. Ei ainakaan nimen perusteella.
Mutta HIFKihan on täysin. Kaamo sanoi, että tuomarit päättää Tapparalle voitot. Mä en usko tähän kyllä. Ainahan tämä purina on tämmöinen, mutta mä en usko. Yksi asia, mihin mä kiinnitin huomiota, niin siihen, että toi KK meni niin kuin aloittelijamaisiin virheet, vaihtovirheet ainakin parissa pelissä saivat jäähön vaihtovirheestä. Niin se on yksi, mikä vaikutti varmaan henkisesti peleihin, että KK teki noita vaihtovirheitä. Pari kappaletta. Niin taisi viime pelissäkin olla ja sitten olisi yhdessä pelissä, minkä mä katsoin. VT sanoi, että huomenta TPS. No joo, TPS. No joo, kai se TPS joskus vielä nousee parrasvaloihin, mutta aika niin nihkeet on ollut. Kaamosat katosrunnari, noita Tapparan pelejä, niin ymmärrät pieniä asioita, mutta ratkaisevia. No joo, se vaatisi sitten Kaamo sitä intoa. Ei mun niin paljon tuohon jääkiekkoon intoa kyllä, että mä jaksasin katsoa. Mä en ole kiinnittänyt tommosia huomioon. Mä katson tosiaan aika harvakseen, niin mä en noihin kiinnitä huomioita. Että noin voisi olla, en tiedä. Toki se Kaamo on mahdollista, sitä mä en sano, mutta kyllä skeptisesti suhtaudun tässä vaiheessa. Vetelet rauta, mutta takkiaan käännä, siinä TPS. No kyllä sä nyt voit kääntää ja rupea Jokereitten faniksi, Petri. Se annetaan sulle anteeksi. Kaamos on eilenkin Tappara ekamaalin KK pelaaja kampattiin ja jäähyä, siitä Tapparaan pääsi hyökkää ja maali. Jaa, siellä oli tommonen tilanne. Siellä oli tommonen tilanne sitten päällä. Mä en seurannut sitä. Mä katsoin vaan tuosta teksti-tv:stä tulokset. Tappara johti 2-0 ja sitten KK sai kavennusmaali. Mä kyllä toivoin, että se olisi saanut toisen. Ja toisaaltahan mä toivoin siis KK-voittoa, mutta nämä ei ole mitään toivomusasioita. Kyllähän tietysti nuo tuomarit tekee virheitä, se on selkeä, mutta onko ne tarkoituksellinen? Siihen Kaamo en kyllä osaa sanoa. En ole niin perehtynyt. Onhan noissa jalkapallossakin väliin, niin selkeästi tuomarit tekee virheitä. Mintu Haskon Ilves on tehokas Tappara. Niin. Kaamosat pelit on pelattu ja se siitä. Niinhän se on. Mutta kyllähän se selkeä juttu, että kyllähän toi Tappara on hyvä joukkue ollut vuosikaudet, että kyllä sekin on pakko myöntää. Se, että onko tuomarit avustaneet siinä, en osaa siihen sanoa, mutta on se toki mahdollista, mutta piruko näistä tietää. Pitäisikö selvittää aina tuomareiden taustaa, että mitä joukkuetta ne kannattaa? Koska saattahan se olla, että noilla tuomareillakin on joku suosikkijoukkue. Huomenta vaan Kai Mikael Aakko. Täälläkin kahvia juodaan ja aurinkoa odotetaan. Mintu Haska kysyy, miten Ilves bokasi. No ei sun kannata varmaan multa sitä kysyä, kun en mä ole niin seurannut . Mutta nythän siis toi jääkiekon Suomen mestaruus tuli finaali ja seuraavaksi meillä on sitten MM-kisat tässä ihan nurkan takana. Milloin ne muuten alkaa? Eikö ne tässä toukokuussa pelata nekin? Niitä mä tuun kattoon tuota MM-jääkiekkoa, Suomen pelit, kyllä mä ne katon. Ja saatan katsoa jonkun Kanadan pelinkin, että siinä on se juttu mulla, että mä katon nuo maaottelut kuitenkin. Kaamokin juo kahvia, mutta katsoo viestien aktiivisuutta, niin Minttu Hauska ei taida olla kahvilinjalla, mä vähän epäilisin. Joo, MM-kisot alkaa kohta ja niitä kisoja mä tuun kyllä katsoa. Mä en osaa sanoa nyt, että Suomen tilanteessa, mutta voisihan se olla taas Suomen paikka. Missäs muuten nuo MM-kisat pelataan? Kaamosot Ilves mokas siinä vaiheessa, kun Latvala sai 5+20. Kaamohan seuraa tosi aktiivisesti jääkiekkoa. Mähän olen pelkkä turisti tässä vaan.
Kai Mikael sanoi, että olen kansallismielinen kristillissosialisti, jos se jonkun mielestä tarkoittaa natsia, niin se ei ole Kai Mikael Aallon ongelma. Näinhän se Kai Mikael on, että eihän toisten mielipiteeseen itse on mitä on. Ja onhan mäkin saanut kaiken näköisiä nimikkeitä. Mulla on niin paljon nimikkeitä ollut kyllä, että mä en oikein tiedä ymmärräks mä edes kaikkia. Jos mä rupean, Katja olisi tässä parempi, se muistaa, miksi kaikessa mua on sanottu. Mua on sanottu vassariksi, suvakiksi, natsiksi. Katja, muistaaksä kaiken, miksi mua on haukuttu tässä aina lähetysten aikaan? Niin mä oon ollut lähes kaikkea, mitä voi olla. Homoseksuaali ja sitten ahdasmielinen hetero, kaikkea mahdollista. Vete sanoi, että Jemmeri perkele, kun katkesi yhteys 10 sekunniksi. Kaamo kysyi, että seuraako runnari Ice Cake-tapahtuma. Olen mä jonkun verran katsonut kun niitä esitelty niitä kilpailijoita, sitä mä oon katsonut. Sehän on se melkein viihdyttäviä osuus. Ja viimeksi katsoin niin YouTubesta niitä matsejakin jotain. Että onhan se omalla tavallaan, vaikka mun mielestä toi on niin nyrkkeily nirvikuva on noin Ice Cake, mutta omalla tavallaan onhan tietysti viihdyttäviä joltain suhteelta. Minttu hauskaa oikeistua. Ekyporvari niin sanotusti. Huomenta vaan, no tulihan se Katja sieltä. Niin Katja, miskäs mua on haukuttu täällä vuosien aikana? Mä en itsekään enää muista, niitä on niin paljon. Mutta aina äärilaitoja. Se on kyllä mielenkiintoista. Kamso tulee jonkun verran seurattu. Minttu hauska on oikeistua. Vasemmistoon Minttu hauska ei kallistu. Katja sanoi, että suvakki, vassari, natsi, rasisti, kukkahattu. Jos noihin paneudutaan, ne ei oikein sovi samaan henkilöön. Juu, sitä mä mietin Katja, että meikäläinen on niin värikäs henkilö, että mä voin olla kaikkia noita. Se on totta kyllä. On se mielenkiintoista, miten tämä netti tekee. Se on muuten totta, kun joku sanoi, että kun täällä netissä on ihminen ja sitten kun sen näkee oikeasti livellä, niin se ei olekaan semmoinen kuin on se kuva netissä. Että me ihmiset niin kuin netissä saa erilaisen. Netissä on semmoiset ennakkoasenteet. Mutta sitten kun sitten kun menee normielämässä ja näkee sen ihmisen niin kuin face to face, niin huomaa, että sehän on ihan tavallinen ihminen, niin kuin me kaikki muutkin ollaan. Että ei siinä. Jotkut on poikkeus tietysti, mutta kyllä näin mä sanoisin kuitenkin. Minttu hauska ei ole vihervassari. Kaama sanoi, että eikö sua sanottu naisten hakkaajaksi? Niin, kun mulla oli se hiaton paita, joo. Mutta sehän menee tuommoiseen juttuun taas, että nämä nykyajan nuoret ei tiedä, mitä se tarkoittaa, se naisten hakkaajapaita. Että se hiaton paitahan ei ole naisten hakkaajapaita, vaan naisten hakkaajan paita on se T-paita, missä on niin kuin hiat leikattu täältä poikki. Eli liittyy siihen amerikkalaiseen suokulttuuriin, missä Jenkeissä oli suolaasu näitä ukkoja ja akkoja, niin siellä oli ukoilla semmoinen paita, mikä oli tästä, tosta niin leikattu poikki nuo hiat, niin sehän on se naisten hakkaajan paikka. Toi hiaton paita ei ole sellainen, se on vaan hiaton paita. Mutta nämä on näitä. Huomenta vaan Pena Kurri. Kurri, miten Pena on toipunut eilisestä jääkiekko-ottelusta? Mutta joo, nämä on näitä ihmisten mielikuvia ja sille ei voi mitään. Mutta kyllähän mä olen siis isänmaallinen, että mä olen kyllä tämmöinen suomalainen isänmaallinen henkilö. Mutta mä en ole mitään ääriryhmää, mä en kuulu mihinkään ääripäihin. Eli hei, muistaako Katja, kun muahan haukuttiin jossain vaiheessa, tässä joku haukkui, että mä oon ollut joku uusi natsikin, että mulla on ollut kaljuksi ajettu pää ja mikä pilottitakki. Niin joo, kerran mulla on ajettu tosiaan pää kaljuksi, mutta se liittyy eri juttuun. Ja sitten pilottitakkiin mulla ei ole ikinä kyllä ollut. Enkä ole kuulunut mihinkään ryhmittymiin, että ne ei ole vaan mun juttu. Mä oon semmoinen niin sanottu yksinäinen susi, mutta hyvin isänmaallinen olen. Että kyllä mä niinku maaottelut katon aika hyvin. Mä katon jopa naisten jalkapallomaaotteluita.
Huomenta vaan Eetu. Tsemppiä tonne Premier Fantasu Leagueen. Mähän on sieltä jo pudonnut taisteluista, mutta mukana ollaan vielä siellä kuitenkin. Venäjäkurisat muistan, että Skinnariksi sua on haukut. Joo, näin on, mutta en mä ole koskaan kuulunut mihinkään ryhmittymään, enkä ollut nois aktiivinen. Kaatiset, joo, kaikenlaista. Tuolla perusteella Sofia Virta käyttää HH-takkia, eli hän on natsi. Niin. Minttu hauskaa sukan pakkaaja. Mitähän toi? Sukan pakkaaja, pakan sukkaaja. Ei siinä ei ole se huumori. Tuossa on varmaan joku huumori. Sukan pakkaaja. Oho. Joo, 2 kuppia nyt on juotu kahvia ja herätty tähän päivään niin sanotusti. Niin ja muistakahan, että mulla tulee ajeluvideoita lisää ja sitten lisäksi muistakaa liittyä kanavan jäseneksi, se mahdollisuus on taas päällä. Ja jos ei halua sitoutua, niin voi tipata tuossa videon alla on toi linkki, mistä voi tipata jälkilähetykseen. Supersattihan toimii koko ajan. Penakuri kysyy, mikä tämän Elisan ja MTV-kistan takana on varmaan rahaa, Teliamista MTV nykyään. En tiedä joo, mutta eihän toi siis koske niitä, jotka on ostanut noita nettipalveluita. Mä nimittäin eilen katsoin telkkarita, niin kyllä mulla MTV3-sovellus siellä toimii telkkarissa. Eli se nyt ainakin toimii. Ja niin MTV-katsomo toimii mulla telkkarissa. Mä eilen testasin sen. Eli siitä ei ainakaan ole kyse, jos se on jo katkaisseet sen palvelun. Mutta noissa Viaplayissa saattaa noin Elisa Viihde. Mullahan ei ole Elisa Viihdettä, niin sielläkö se juttu sitten? Mä en tiedä kyllä. Eihän tässä tavallinen kansalainen näistä tiedä, mitä se edes tarkoittaa. Minttu Hauska Ilvestä miettii vieläkin. Ne on kesälomalla. Anna nyt Minttu Hauska niiden lepäillä rauhassa kesälomalla eikä äläkä koko ajan härnää niitä. Et ei se ihme, että Ilves ei pärjää, kun ne jää ajoissa kesälomalla ja ei saa rauhassa lomailla. Et nyt Minttu Hauska vähän ryhtiä tuohon touhuun. Venäjäkuri sanoi, että niin toimii mullakin. Vete, näin on sanottu, että HH on takki. Onko se toi H&H-takki? Onko mulla muuten H&H-takki? Ootapa Katja, mä katon. Onko mullakin? Helly Hansen takki. Onko se, tarkoittaako Katja sitä? Toihan ei voi pitää mitenkään paikkaansa tommonen kommentti. H&H-takki mullakin. Sitäkö sä tarkoitat H&H-takkia? Ilvesiä ilman mitalia. Mutta joo, Katja, kun tuossa puhutaan H&H-takista, niin muistakaapa semmoinen asia, että eihän toi voi olla mikään rasistitakki. Aika monet romaanit käyttää H&H-takkia, nyt valkoisia varsinkin, niin eihän se voi millään tavalla olla tommonen takki. Eli mä oon huomannut paljon, niin kun liikkuu tuo romaanit käyttää. Nämä on hyviä takkia, nämä on edullisia, hyvän näköisiä ja romaanithan aina pukeutuu siististi. Niin romaanit käyttää takkia ja silloinhan se ei voi pitää paikkaansa tuo asia. Eli mä omalla tavalla tykkään siitä, että romaanit pukeutuu siististi. Se on kyllä, pitäisi sittenkin pyrkiä samaan, mutta mä oon liian laiska siihen. On mulla tuo suorat housut ja ravatit ja muut ja H&H-takki. Venäkurin miestä 88 takki. Joo. Katos, Minttu Hauska laittoi 10 € superstickeri. Kiitos Minttu Hauska. No niin, hienoa Minttu Hauska. Mä lupaan sulle huomiseksi keksiä pari kysymystä tästä hyvästä. Tähän kylmiltään en pysty vetämään. Tää tuli niin yllättäen tää homma. Niin mä yritän huomiseksi sulle keksiä jonkun pari kysymyksille. Koska mullahan tulee huomenna aamuna lähetys, kun mä oon nyt vähän aktiivisesti pitänyt. Kun multa on paljon toivottu, että miksi mä en näitä pidä. Ja nyt on semmoinen hetki, että mä odotan yhtä määrättyä asiaa, niin mulla on aikaa tässä höpötellä. Niin
Niin. Huomenna aamuna Minttu Hauska haetaan sulle pari kysymystä. Kaimo sanoi, että 8,1 hehtaaria peltoa pitäisiköhän ostaa. 1 euro. Halpaahan on. Mutta joutuuko noista maksaa jonkun sitten veron, kun omistaa tuommoista peltoa? Voihan siellä pellolla edes kuitenkin kulkea ilman paitaa, kuten Juha Vainio suositteli tekemään. Minttu Hauska sanoi, että kiitä edes. No hän kiisi. Nämä tulee siis viiveellä, Minttu Hauska, nämä viestit. Että nämä ei tule real to real. Nämä tulee vähän mulla tuohon viiveelle nämä viestit. Eli laitetaan se tuohon nyt näkyviin, niin mistäs mä nyt? Tosta Minttu Hauska. Kiitoksia. Ne ei tule niin kuin reaaliajassa, Satti tulee tässä niin kuin, määrätysjärjestyksessä. Mä pyrin järjestyksessä lukemaan, muutenhan mä sekoon ihan täysin, jos mä hypin paljon sinne tänne. Kun mulla on aina joskus, kun mä pidän tätä lähetystä, niin joku marisee, kun mä en lue sen viestiin, mutta sen takia mä yritän mennä järjestyksessä, että tulisi luettua nämä kaikki. Aina en toki muista, joskus silmät on solmussa, mutta Petri Houlula sanoo niin 88H, että H8 kirja Jaakposissa. Oi jumalauta. Toi on kyllä liian monimutkaista meikäläisen. Mä menen kauppaan ostamaan takkiin, mä katson mikä on halpa ja mikä näyttää hyvältä, niin en mä kyllä noin monimutkaisesti osaa ajatella. En saatana sen. Venäkuri sanoo, että kulmahousut ja laakerikengät. Joo, se on totta kyllä. Siis tuo kulmahousuthan ei liity nykypäivään, se oli sitä vanhempaa aikaa jos tarkoitat tämmöisiä pussihousutyylisiä, mutta joo. Olisi kyllä hienoa, kun itsekin jaksaisi pukeutua sillä tavalla. Mulla on suorat housut tuolla ja on hyvä paita ja sitten toi on muuten toi mun H&H-takki, niin se on niin paljon käytetty, että se alkaa olla rispaantunut. Eli siihenkin täytyisi kohta uusia, mutta eihän tässä voi koko ajan, jumala tuon kenkiäkin kävi etsiä, niin mikään ei sovi päähän. No ei sovi päähänkään, mutta mikään ei sovi jalkoihin, että on se niin vaikeaa kyllä. Joo. Tuossa tuli muuten ostettu yhdet housut, tuolta oli vaimo osti mulle housut, niin kun mulla ei ole näitä vaatteita, kun mä oon niin huono, että niin kauan pidetään päällä, kun ne kestää suurin piirtein. Ja sittenkin vie vähän 2 maaria siitä päälle, niin vaimo kävi ostamaan tuossa Luhdan liikkeestä, kun se aina katsoo mun pukeutumista ja miettii, että jotain tuolla olisi tehtävää, kun ei itse saa aikaan, niin se kävi hakemaan mulle Luhdan liikkeestä tommoset housut. Ja okei, nehän oli ihan siistit ja edulliset, mutta sitten kun mä vetäisin jalkaan, niin ne on tuolta haarastani liian ahtaat, niin ne ei mahtunut jalkaan. Ja mä kyllä yritin sitkeästi niin kokeilla, että jos mä jotenkin saisin ne sovitettua, mutta aina kun vähän niin kuin etukumaraan meni, niin housut laski takaa alas. Eli periaatteessa takapää noissa housuissa näkyy aina, että ne jotenkin nykyään housut, niissä on pieni toi haaraosuus ja mulle ne ei käy, kun mä oon pitkäselkäinen suomalainen. Eli tämmöinen suonkuokkia tyyppinen selkä, niin nehän ei käy mulle ollenkaan. Niin mä jouduin sitten käydä palauttamassa ne. Kyllä harmitti, muuten hyvät housut, mutta sitten se sanoi se henkilö siellä, että tässä on kyllä yksi koko isompi, mutta se ei vaikuta siihen, kun se haaraosuus on niissäkin liian pieni. Eli ei voi niinku kenkää laittaa, niin aina perset paistaa, niin ei se oikein ole oikein hyvä. Eikä mä tykkään, ne on epämiellyttävät päällä, kun koko ajan. Nytkin mulla on noin farkut, niin ne on omalla tavallaan semmoiset, että mulla on vyössä ne lenkit vääränlaiset, niin aina saa niitä nostella ja mä en tykkää siitä. Toki senhän voi ajatella reeniksi, kun nostelee housujaan, mutta en mä oikein tykkää siitä. Kengällä päähän sanoo Katja ja Pete sanoi, että laakerikengät on kyllä mieleen jäänyt Martti Ahtisaari. Joo. Venä sanoi, että pääse on jalkapääkin runnari. No joo, no miksei, tietty. Katja sanoi niin joo, se vähän liukasteli niillä. Eli pohjat oli liukkaat.
Venä sanoi, että se laastari hiukan oli nauttinut valtion laskuun jotain tuotetta. Martti oli astunut korkin päälle, vahinkoja sattuu. Niin, kyllähän meidän poliittiset päättäjät ovat kansan peiliä. Kyllähän nekin ottavat sitten alkoholia varmaan ja elävät ihan normaaliakin elämää, luulisin. Nythän oli joku kansanedustaja kärähtänyt ratistakin ja Itse mä kyllä tietysti tuomitsen tuon humalassa ajamisen, se on mun mielestä ihan typerää. Ja varsinkin mietitte, että tuommoinen kannassa edustaja, niin sille ei ole ainakaan siitä kiinni, ettei olisi varaa ajaa taksilla, mutta kyllähän siinä joku välinpitämättömyys on. Eli sitten jälkikäteen pahoitellaan ja niin edespäin, mutta vaikuttaako se mihinkään se pahoittelu? Sitten se uusiutuu taas jonkun ajan kuluttua. Kahta kauheampana. Mutta se on totta, että kansanedustajat on omalla tavallaan kansan peili, eli kansa on valinnut ja siellä on tavallisia kansalaisia, ja jotka käyttäytyy välillä vähän tavattomasti, että näin se vaan menee. Ei meillä ole täällä kansalaisten keskustassa mitään semmoista pyhäkouluporukkaa ja fiksuja ja oikeudenmukaisia ihmisiä. Kaikki me ollaan samanlaisia lauma-apinoita täällä, jotka äänestää apinoita tuonne päättämään, että se on vaan näin. Eli maailma ei siltä osin tule muuttumaan. Me näemme, että maailman huipullakaan niin ei se muutu miksikään, että samanlaisia apinoita ne on sielläkin. Että niin kuin ei apinalaumasta voi valita mitään sen ihmeellisen. Sama apinoita, ne on lauma ja sitten ketä me äänestetään, ei siinä mitään. Paitsi mä en ole äänestänyt, mutta kuitenkin se ei vaikuta itse kokonaisuuteen. Kaamo sanoi, että Katja, en minä semmoiselle mitään tee, iski vaan silmään ilmoitus. STP-jäsen, okei. Joo, mutta mehän ollaan apinoiden jälkeläisiä, vaikka tietysti tässä on muutamalla eriävä mielipide tästäkin, että miten ihmiskunta on kehittynyt ja niin edespäin. Niin Se on kyllä näin vaan, että me ollaan apinalauma ja me äänestetään päättämään apinalauman johtaja. Ja meillä ei ole ketään Tartsania, ketä me äänestettäisiin. Toki Ari Korva on, mutta hän ei ole poliittisesti sitoutunut. Mutta Kiitos Kai Mikael, 10 euroa. Laitetaan toikin nyt näkyviin. Noin. Kiitos Kai Mikael Aalto, 10 euroa. Joo, toihan tarkoittaa nyt sitä, että Minttu Hauska on laittanut 10 euroa ja Kai Mikael Aalto, niin nythän mulla on taas työn alla sitten ajeluvideo. Ja toki noita aamulähetyksiä täytyy tuolle Minttu Hauskalle huomiseksi nyt miettiä joku pari kysymystä. Minttu Hauska on siitä hauska, kun Minttu Hauska vaatii kysymyksiä, ne ei saa olla liian helppoja eikä liian vaikeita. Eli siitä tulee purnausta niin siinä mielessä, niin. Kai Mikael sanoi, että kesti pitkään saada lähetettyä Supersatti, kun olet käyttänyt järjestelmää pitkään aikaa. Piti vahvistaa henkilöllisyyskin. Joo, siihen se on mennyt nykyisin joka asiassa. Mullakin on jotain noita palveluita, niin henkilöllisyyden vahvistaminen. Nyt esimerkiksi tuohon YouTubeen, kun mä vaihdoin kuvaketta, mä tein pari erilaista kuvaa tähän YouTubeen, niin joka kerta, kun mä vaihdoin YouTubeen kuvan, niin piti vahvistaa henkilöllisyys. Eli se on vähän muuttunut kyllä mutta ei se nyt hirveän työläs prosentti, mutta kyllä siinä kun mietit, että mä tein tämän profiilikuvan ja sitten mä latasin sen YouTubeen, piti vahvistaa henkilöllisyys. Sitten mä huomasin, että tämä kuva ei ollut ihan täysin sopiva. No mä tein uuden, taas latasin, piti vahvistaa henkilöllisyys. Sitten mä laitoin siihen tekstin vielä, niin siihen, kun mulla on semmoisia videoita, mitkä on vain jäsenille ja joskus kun menee, niin se näkyy vain naaman kuva. Mä laitoin siihen otsaan sitten, että tämä video vain jäsenille. Ja sen latasin sitten. Sitten mä huomasin, että se ei ole oikein hyvä se teksti siinä. Ja laitoin pois ja vaihdoin, niin taas piti vahvistaa henkilöllisyys. Sitten mä ajattelin, että olkoon, nyt ei viitti enää enempää. Että monta kertaa tuli vahvistettua. Katja sanoi, että Eetunen on ylinopeusta, toki sekään ei ole suotavaa, mutta vähän eri ajalla kännissä. Niinhän se on joo. Kyllähän ylinopeuskin on
Kyllä no aika harvoin ajan kyllä ylinopeutta, joskus huomaamatta. Joskus ajaa 80 ja vaihtuu 60, niin ei aina muista heti. Ja toinen on sitten 60 alue, että menee vaikka 40, niin siinä on joskus unohtuu se hiljentäminen, mutta aika hyvin mä ajan ja aika hyvin liikennerajoitusten mukaan, koska ei mulla ole enää mihinkään silleen kiire. Nuorempanahan sillä vähän on semmoinen, omalla tavalla oli semmoinen hälläväliasenne. Niin kuin me kaikilla on nuorempana, että ollaan vähän silleen hälläväliä kuitenkin. Mutta ikään kuin tulee, niin sitä jotkut asiat niin kuin jossain asioissa yhdistäytyy. Eetu sanoi, että totta kai Katja, mutta ihan vaan näin ajatuksen, että sekin pahoittelut sama asia monta kertaa ja silti toistunut. Ei ne ollut mitään pieniä vahinkoylinopeuksia. Mistähän tuossa oli kysymys sitten? Mutta Tapani kanssa ei pahoitellut ylinopeuksiaan. Se päästeli meneen, kun oli kiire ja poliisi perässä. Se oli kyllä hauska se Tapani kanssa, että ne jahtasi sitä poliisit oikein tietoisesti. Ja toinen oli sitten Hannu Karpo, mitä poliisit jahtasivat. Vaikka ajatellaan niin kuin Hannu Karpoa sillä tavalla, että hän oli kansan puolella ja teki niin kuin paljon tämmöisiä hyvää myöskin paljastamalla epäkohtia, niin tuntuu vähän oudolta, että sitten poliisit jahtas Karpoakin. Mutta omalla tavalla Karpohan paljasti paljon semmoisia kunnallisia juttuja ja muita, niin ehkä se oli sitten semmoinen, että sieltä kunnanjohtaja antoi paikallispoliisille käsky, että käypä se Karpo ottamassa kiinni jostakin asiasta. Karpohan oli siis jonkun kaupunginjohtajan mielestä syyllinen. Poliisien piti keksiä vaan mihin se oli syyllinen. Tätä on vielä niin kuin nykyaikanakin, että joku on syyllinen, sitten pitää vaan keksiä mikä rikos, mistä sitä syytettäisiin. Ei tämä maailma kyllä muuttunut kovinkaan paljon. Katja sanoi, mutta se henkilöisen vahvisto on ihan hyvä juttu, ettei kukaan perseille toisen nimissä. Niin, se on kyllä totta siinä mielessä, mutta joo, hirveitä muutoksia ei voi tehdä sitten kuitenkaan. Joo, on se näinkin tietysti. Kai Mikael sanoi, että minäkin vasta maksoin Mojovan ylinopeudessa 260 €, se on paljon mun tuloilla. Oli ihan hilkulle, ettei kortti lähtenyt hyllyyn. Opinpahan nyt ajamaan kunnolla. Joo, toi on iso sakko toi 260. Ja kyllä rehellisesti sanoin, niin muutaman kerran, jos olisi ollut toi tutka, niin olisi sittenkin saanut ison sakon, mutta kyllä mä yritän ajaa no omalla tavallaan ei ole enää niin kiire. Moottoritiellä voi joskus kyllä lipsahtaa. Kai Mikael ADH:n takia tavallista raskaampi kaasu jalkaan. Niin, onko se näin, että kun sä ajat autolla, niin sun ajatukset on jossain muualla. Jos ADH, niin sehän ajattelee niin kuin monta asiaa yhtä aikaa, niin siitä vähän niin kuin epähuomiossa sitten kaasu pohjaan. Katja sanoi, niin Karpo teetti työti aikanaan poliisillekin, niin ehkä ne ei tykänneet silloin ylimääräistä duunista, piti selvitellä niitä, mitä Karpo sai selville. Ei voinut vaan kaivella nenää poliisiautossa. Kaamo on saanut 1 ylinopeussakon. Nyt mä Kaamo vedän paremmaksi, mä oon saanut 2. Eli mä oon saanut 2 ylinopeussakkoa elämäni aikana. Se ei ole loppujen lopuksi hirveän paljon. Eli mä voin kertoakin nämä, missä mä olen saanut ylinopeussakot. Ja molemmilla kerroilla ihan omaa syytä oli tämä ylinopeussakko. Se on nimenomaan näin, kyllä ihmiset virheitä tekee, mutta pitää vaan ottaa opiksi eikä toistella niitä samoja virheitä. Niin, mitä se, että onko mä toistanut virheet, kun mä oon 2 kertaa ottanut ylinopeussakon. Ensimmäinen ylinopeussakko tuli järven päässä, eli täällä meni valtatieltä meni tie tuonne Saunakallioon ja siinä oli aikaisemmin 80 kilometrin tuntin rajoitus. Ja mähän ajelin siitä monet kerrat ja niin edespäin. Ja sitten mä olin vähän aikaan poissa ja en ollut siellä liikkunut siellä alueella. Ja sitten mä ajoin sitä tuttua tietä menemään, niin mä en katsonut liikennerajoituksia. Siinä oli just muuttunut 60 rajoitus. Ja en mä kauan kerran ajaa, kun siellä oli poliisit vastassa ja sakot tuli.
Eli siellä oli tehty sillä tavalla, että nopeusrajoitus oli pudotettu 80-60 ja sitten poliisit seuraavana päivänä antamassa sakkoja. Minä ajoin just silloin siihen. Mutta toki mä en syytä siinä. Poliisithan tietoisesti otti siitä nyt sakkorahaa. Sehän on ymmärrettävää. Enkä mä nyt siitä syytä, kun en itse katsonut sitä muuttunutta liikennerajoitusta. Mutta näin voi joskus käydä. Katja on saanut 16-vuotiaan sakon alkoholin hallussapidossa. Siinä on kaikki mun sakot. No on sulla Katja meriitti ja sit sakot on tullut alkoholin hallussapidosta. Venäjän sakko ansaa runnari joutuu ja oikeusmurha. En mä näin sanoisi, mä itse en huomioinut tätä muuttunutta merkkiä. Tälleen voi käydä. Et kun tuttua tietä monesti ajat sitä, niin ei niin kuin mistään voi ajatella, että no pitäisi niitä merkkejä katsella. Nythän meillä on autossa hyvä, kun on navigaarit, jotka näyttää aina sen nopeuden. Jotkut, joka piippaa, jos ajat liian lujaa. Tämä on toisaalta hyvä, mutta ohitustilanteessa on vähän huono. Mutta joo, kuitenkin. Eli ihan oma syy oli tässä kyllä, että otin sama. Kyllä se otti pattiin kyllä. Ja se oli vielä kohtuullisen kokoinen se sakko, kun siinä oli parikymmentä kilometriä ylinopeutta, niin se oli monta sataa markkaa aikaa. Kyllä vitutti suoraan sanoen. Voiko näin sanoa? Venäjä on aika kierro homma tuo liikenne. Joo, tossa se oli selkeästi, poliisit oli päättänyt tehdä tilin sinä päivänä ja kyllä siihen moni ajoi siihen samaan. Mutta toisaalta kun liikennemerkki vaihtuu nopeus, aina pitäisi katsoa ne merkit. Kyllä sitä vartenhan ne siellä on ne merkit, että eihän siihen voi porukka tulla seisoo tielle ja vilkuttaa, että ajakaa hitaammin, nopeusrajoitus on muuttunut. Että kyllä mä hyväksyin ton sakon, vaikka silloin se kyllä tuli kiroiltua silloin aika paljon. Se oli vielä semmoinen tilanne, kun ei muutenkaan ollut sitä rahaa, niin eli kyllä se otti patti. 80-luku se jossain oli siellä, en muista. Siitä on aikaa. Vieläkin mä muistan sen. Ja Katja muistaa ne alkoholisakot vieläkin. Että kyllä jotkut sakot jäi mieleen. Katja sanoi, että moni työkaveri nappasi aikoinaan sakot Vihdintiellä, kun ennen oli 70 kilometrin rajoitus, sitten on laskettu 60, ja kun vetää 75 vanhasta tottumuksen, niin se räpsy sakkoja. Eetu sanoi, että kun taas kännisöinnin pitääkin olla aina tuomittava, on se sitten vähän tai umpikännissä. Joo, se on totta. Kun me tiedetään, että se on tuomittavaa, niin silloin ei lähdetä edes pienessäkään kännissä. Et siinä mielessä se toimii jollain asteikolla. Eli jos meillä olisi joku raja, että saisi olla vaikka puoromille kännissä autoratissa, niin se olisi paljon enemmän olisi rattijuoppoja. Kyllä se vaikuttaa, kun me tiedostetaan, kun me otetaan alkoholin, niin nyt ei voi ajaa. Se on niin kuin rajoittava, mutta eihän se kaikilla pidä paikkaansa. Simi sanoi, että hallissa oltiin hieno tunnelma kuin halli täys. Joo, siellä oliko siellä 2500 katsojaa vai oliko siellä vähän enemmänkin vielä? Että onhan siellä ollut kyllä aikamoinen meno. Mä olen kerran käynyt tuossa Nokia-areenan hallissa katsomassa Tappara HIFK-pelin ja silloin mä totesin myöskin, että ne penkit on tehty niin, että jos on paljon porukkaa, niin kyllä se varmaan on kova tunnelma. Ja jotka tykkää jääkiekosta, niin onhan se kyllä hienoa, ei voi muuta sanoa. Vaikka itse en ole jalkapallon, niin ei kun siis jääkiekoystävä. Mä kävin silloin tuo Malakas katsoa paikallista jalkapallopeliä. Siellä oli myös ne penkit vähän sillä tavalla, että siinä tulee sen stadionille aika tunnelma. Että penkkien asetta, mä en oikein sanoin osaa kuvata sitä, mutta ne on omalla tavalla aseteltu silleen, että ne saa semmoista hallin tunnelmaa. Näin mä sanoisin. Mutta en mä oikein osaa sitä sanoa muuten kuvailla. Mutta joo, tosiaan tuo Järvenpäästä tuli silloin aikoinaan sakko. Ja toisen kerran mä sain sakon, olisiko tästä nyt alle 10 vuotta aikaa. Niin mä ajoin tuommoiselle tiellä, missä mä tiesin, että nopeusrajoitus putoo 80-60. Mä tiesin sen. Eli siinä ei ollut mitään semmoista, että mä olisin vahingossa mennyt. Mä tiesin, että nopeusrajoitus muuttuu. Mutta mä ajoin sillä tavalla, se oli kaksikaistainen tie, ja tässä oikealla puolella ajoi rekka, ja mä olin vasemmalla kaistalla. Niin rekka hiljensi siihen kameraan, minä en.
Eli mä ajattelin sillä tavalla, että rekka on mun edessä, että se kamera ei ota mua. Eli mä pystyn rekan takana ajamaan turvallisesti vähän nopeampaa, että pääsen tuon rekan eteen ennen kuin menee moottoritielle. Niin lähdin ajamaan vasentakaista ja menin siinä rekan vieressä, mutta mä arvioin sen sillä tavalla väärin, että se kamera kerkesi räpätä, kun mä tulin sieltä rekan takaa. Että mä luulin, että se kamera meni jo, mutta se ei mennytkään, se oli siinä. Ja siitä tuli sitten sakko. Oliko se nyt 170 € taisi olla tämä sakko. Mutta joo, se oli tietoinen juttu, että otin tämän riskin ja niin siinä kävi, että sakot räpsähti. Siinä ei ollut mitään siis epäselvää. Mä luulin, että mä pysyn rekan takana turvassa, että kamera ei ota, mutta arvioin hieman väärin sen. Mutta siitä oppi taas, että nyt kun mä oon jäänyt siitä, niin siinä ei taida enää kameraa olla, niin silti mä hiljennän siinä kohtaa. Katja, tai näittekö sen videon, kun Tesla-kuski veti aika hapokkaassa käynnissä motorilla 130 sammuneena. Kädet oli vissiin ratissa, kun auto ajoi hienosti. En ole nähnyt kyllä semmoista. Mutta mä kuulin siitä ja mä mietin, että oliko toi Lauri Halinen, mutta eihän Lauri Halinen tietenkään aja humalassa. Mutta aina kun näkee valkoisen Teslan, niin tulee Lauri Halinen mieleen, tämä Teslasta innostunut. Poliisit sitten pysäytti ajamaan eteen hidastamaan pikkuhiljaa, niin Tesla jarrotti automaattisesti. Ja tämä ihan Suomessa. Aikamoista. Penakuuri sanoi, että kyllä vitutti, kun kesäyönä heinäkuussa yliopistossa koululla Tampereen järven sivulla selkeä ja sateeton keli. Poliisimittari 138 kilometriä tunnissa oli ylinopeutta, myönnän. On siinä jo hieman ollut sitten kyllä. Erittäin hyvin otti huomenta, mistä sä sakot sen. No juuri mä kerroin, mä en jaksa uudestaan kertoa, mutta siitä on aikaa. Toinen oli 80-luvulla ja toinen oli tuossa alle 10 vuotta sitten. Eli 2 ylinopeussakot olen saanut ja ne on hoidettu pois ja niin edespäin. Mutta oli se, kyllä se, näin oli. Enemmän mua, siis ei mua oikeastaan harmita nuo ylinopeussakot. Kyllä ne, voisin sanoa, että kyllä ne on aina ansaittuja. Vai mitä sä oot mieltä, Penakurri? Eikö ne ole aina ansaittuja nuo ylinopeussakot? Mutta parkkisakot on kyllä, mitkä mun mielestä ei ole ansaittuja. Ne on kyllä tapa rahastaa autoilijoita. Onneksi niitä rahastumiskeinoja ei ole muutenkaan. mutta joo, se on toi parkkisakot. Jos te mietitte Tampereella, niin täällä on hyvin vaikea saada autoa parkkiin. Muutama ilmaisen paikan toki tiedän. Ja mä puhuin tuosta, että tuossa on toi liityntäparkki on tuossa Lielahdessa ja Hiedanrannassa ja sitten on tuolla, on siellä varmaan Hervannan suunnassakin jossain, olisiko siellä, en muuten tiedä. Mutta jos mietin sitä, niin kyllä auton saa ilmaiseksi parkkia kulkee ratikalla, mutta jos monessa asiassa ei pysty laittamaan, että kyllä se on sillä tavalla tehty nuo kaupungit rakennettu, että ei siellä ole niitä parin tunnin paikkoja on. Mutta jos esimerkiksi menee Tampere-talon konserttiin, niin eipä löydy kyllä semmoista paikkaa, että koko konsertin voisi katsoa tai jotain vastaavaa. Mä en edes voi kuvitella Tampereen jäähallia, että miten porukka pääsee sinne yleensäkään. Kun se on muutenkin rakennettu vähän ruuhkaiseen paikkaan, niin millainen ruuhka siellä sitten aina on. En ole ikinä käynyt siellä jääkiekko-ottelun aikaa, muistaakseni. Voi olla aika tukkosta kyllä. Katja sanoi, että ylinopeussakot on aina ansaittu. Penakurri sanoi, että yleisopivan nopeusvero. Niin. Penakurri sanoi, että Tampere Kuihtiöiden keskustaan niin autolla moni menee. Joo, se on totta, että keskusta, omalla tavallaan se on hyvin kyllä, että se on ratikan varassa, mutta ehkä noi liityntäparkit on hieman liian kaukana. Että jos miettii tuosta Tampereen keskustasta, niin Hiedanrantaan, no ei siinä mene tietysti kuin 10-15 minuuttia, mutta on se kuitenkin kilometreissä 5 kilometriä, että hieman kaukana se on keskustasta.
Että saisi olla hieman lähempänä keskustaa, niin se olisi ehkä palvelisi paremmin. Katja saa stadion vielä hullumpi, mutta Tampere tulee hyvänä kakkosen. Huomaa Katja, että et ole käynyt Tampereella pahemmin. Kyllä mä sanon, että Tampere on Suomen aggressiivisin sakottaja. Mä en muista, oli joku tilastossakin, niin Tampere saa kaikista herkimmin pysäköintisakon. Eli voihan siellä Helsingissäkin olla sellaisia tiukkoja paikkoja, mutta Tampereella on aktiivisimmat lappuliisat. Eli se oli jossain tilastossa, että Tampereella sakotetaan kaikista eniten suhteessa. Hei, kysytään, missä mun puhelin on? Tekoäly auttaa apua. Tekoäly ei osaa itse vielä kävellä paikalle. Niin joo, Tampereella poliisiautokin sai sakon, niin on. Mutta omalla tavalla yksi ryhmä, mikä ei saa sakkoja, noita taksikuskit, ne ajelee jalkakäyttäviä, ne ajelee kaupan eteen, missä on jalankulkijoiden paikka, invapaikat ja niin edespäin. Miksei noita taksikuskeja sakoteta, että taksi voi kuitenkin jättää oven pieleen, ei sen tarvitse ovesta sisään ajaa ja niin edespäin. Niin omalla tavalla taksikuskit säästyy kyllä liikaa noita parkkimaksuilta. Poliisitkin jopa saa sakkomaksuja. Mä en tiedä, saako ambulanssikin, voi saada. Venäjä, mikä se pysäköintiukko on Tampere, joka oli virkaintoisesti äänessä, en tiedä. Mutta onhan ne rakennettu sillä tavalla noin kaupungin keskustasta, että niitä sakkoja saa. Katja, se varmaan Volt-kuskissa säästyy myös. Mutta eikö ne kulje pääosin pyörällä tai jollain? Missä kaupungissa saa herkimmin Suomessa pysäköintisakon? Tilastollisesti Helsingissä kirjoitetaan eniten pysäköintivirhemaksuja suhteessa väkilukuun ja ajoneuvojen määrään. Myös Tampere ja Turku ovat listan kärjessä tiukan valvonnan vuoksi. Joo, kyllä se oli Katja näin, että Helsingissä on suhteessa väkilukuun ja ajomäärään, ja Tampere ja Turku on sen jälkeen. Eli Helsinki vei voiton tässä nyt. No joo, se on totta, että kyllä aktiivista on isossa kaupungissa. Mä en tiedä, miten Helsingissä on Sporalla liityntäparkkeja, onko niitä. Ei niitä entisaikaa oikein ollut, että nämä uusiin kaupunkiin, kun tehdään, niin tulee näitä liityntäparkkeja. Mutta kyllä tuossa siis saa hyvin auton Lielahteen tai Hiedanrantaan ja Hervantapäässä, niin onhan siellä Hervantajärvellä niitä paikkoja, mutta ne on vissiin aika rajallisesti. Kaamosaat muutamat parkkisakot tuli joskus Tampereella. Joo, mulla on paras kokemus tässä parkkisakossa Vantaalta. Eli mulla oli auto parkissa Vantaalla ja olin viikon tuolla Kanarian saarilla. Niin se oli vielä semmoinen aika, kun oli noita pyhiä. Eli mä jätin semmoiseen paikkaan, missä, no joo, siinä oli kyllä merkki, ettei siihen saa jättää. Mutta mä oletin, että kun siinä ei yleensä ollut tullut sakkoa, kun mä olin pitänyt viikonloppuisin, että parkkipilkot ei ollut paikalla käynyt. Ja sitten sinä kerrana, kun mä olin tuolla Espanjassa, niin olihan ne käynyt sitten yhtään no joo, tarinahan meni näin, että mä tulin Espanjasta ja olin menossa autolle, niin auto oli häipynyt ja soitin poliisille, että auto on varastettu ja niin edespäin. Ja sitten sitä selvitettiin, niin se auto oli hinattu tuonne lentokentän viereen sinne varikolle, kun se oli niin monta päivää ollut pysäköitynä siinä. Ja sen asian mukaan siitä oli jo 3 kertaa käyty laputtamassa. Mutta Vantaahan mun mielestä rikko sääntöjä, koska siinä olisi pitänyt olla siirtolappu, että jos ei tämä nyt lähde tästä, niin se hinataan pois. Eli Vantaa
Ja sitten kun mä menin tuonne hakemaan tuota autoa, niin ei ollut kyllä lasissa yhtään ainutta sakkolappua. Mutta siellä oli pysäköinninvalvoja käynyt ilmeisesti muutaman kerran ja auto oli hinattu pois. Eli Vantaa otti siitä rahat, monta sataa maksoi pois. Se oli kiva, kun tulet Espanjasta rentoutuneena lomatunnelmissa ja sitten ensimmäinen homma lähtee taksilla tuonne lentokentän taakse sieltä hakemaan varikolta autoa ja maksaa sitten siitä vielä sakko. Monta sataa maksoi se sakko, tai se oli hinausmaksu. Sitten parkkisakot vielä päälle. Eli kyllä Vantaa rokotti aika raas. Mä oon asunut Vantaalla, mutta mä oon pitänyt sitä aina vähän paskana kaupunkina. Ja tämä vahvisti kyllä mun mielestä käsitystä aika hyvin. Mutta tämä on toki vain yksittäisen kokemuksen ja siinäkin myönnetään se, että mä tiesin, että siihen ei saa jättää autoa, mutta kun siinä ei ole aikaisemminkaan käynyt parkkipirkko, niin mä oletin, että ei se nyt vaikuta, kun oli siis juhlapyhiä, oli se viikonloppu, se oli varmaan 4 päivää. Olisiko ollut joku pääsiäinen tai joku, en muista. Mutta kuitenkin. Mutta niin, vaan auto lähti hinattavaksi. Tuossa Tampereella esimerkiksi mä oon nähnyt muutaman auton, missä tulee viikkoa aikaisemmin tai 2 viikkoa aikaisemmin tulee se hinauslappu, että jos ei autoa viedä pois, niin se hinataan pois. Mutta Vantaalla ne vie, mä en tiedä laittako se 3 kertaa lapun vai onko se 2 kertaa käynyt ja huomannut, että auto on tässä, niin oli hinattu pois. Katja sanoi, mutta ihan älytöntä menikin, jos kaupunkiin tarvitaan kuluttaja ja sitten meno on tätä, että käy ostaa kauppatorit jonkun herkku ja sitten maksaa 2 € siitä hyvästä. Niinhän se on. Niinhän se kyllä on, että onhan se ihan naurettavaa. Onhan jossain Prisman luonakin käy parkkipirkkoja, mutta nehän on kaupan tilaamia, ei sekään hyvää tee kyllä, mutta kun siellä on sitä massaa, että muutama sakotettu, niin se ei vaikuta mitään. Mutta joo, jos menisi, että pitäisi mennä Tampereella torille, niin kyllä siinä on siellä semmoinen takana paikkoja, missä saa muutaman tunnin tai pienen kävelymatkan päässä. On niitä kyllä muutamia, mutta jos siinä menee ruuhka-aikaan, niin ei kyllä saa autoa minnekään. Ja sitten jos menee ratikalle, niin siitä tulee vähän kävelymatkaa tuonne torille. Kaamo meinaa lauantaina mennä autoja kattelee. Mitäs meinaat, etkä sähköautoon, vaan mene sotkeutumaan. Kyllä tuo sähköautoilla on rikkaiden homma, koska jos mietitte, että jossain Teslassakin arvonalennus voi olla 1 000 € kuussa ja siihen vielä osamaksut päälle, niin kyllä täytyy olla rahaa, että on varaa sähköautolla ajella. Mutta tietysti jos maailma pelastuu, niin ei kai siinä mitään. Erittäin hyvin sanottu, että pitäisikö suomalaisten työaikaa pidentää. Tämmöistä haluaisi Suomen yrittäjät. Niin, tuossahan oli jossain taas, että haluttaisiin 4-päiväistä työviikkoa. Ja miettikää sitä asiaa, että se oli 70-luvulla jo, mä muistan kun oli töissä, niin puhuttiin, että 4-päiväinen työviikko olisi Suomelle hyväksi. Siitä on puhuttu siis todella kauan, 40 vuotta, eikä se ikinä etene. Aina tulee, jos te mietitte tämmöisiä asioita, niin tämä, että puhutaan 4-päiväisestä työviikosta, niin se niin ei toteudu koskaan, koska siitä on puhuttu niin kauan. Eli se tulee aina välillä joku nostaa sen esille, että 4-päiväinen työviikko. Ja ei tule toteutumaan. Ja sitten tuo pidennetty työaika, siinä on vähän samanlaista, että siitäkin on puhuttu aikoinaan. Ja meillä oli aikoinaan 6-päiväinen työviikko, eli lauantaitkin oltiin töissä. Ja monet on edelleenkin, mutta mä en oikein tiedä, että työpäivän pidentäminen, jossain se on 7,5 tuntia ja niin edespäin, mutta meillähän paljon on semmoisia työpaikkoja, missä on osa-aikaisia töitä, että siellä ollaan 5 tuntia vaan töissä. Et mä en tiedä, onko tuossa mitään järkeä tuommoisissa jutuissa, että muutettaisiin pakolliseksi työajan pidennys, niin onko siinä mitään järkeä? Eli periaatteessa pitäisi työllistää niitä, jotka on työttömänä, niin niille tehdä, mutta tämä on näitä. Venätkuri ei tykkää, että Tampereen keskusta täyttyy elintasipakolaisista, jotka saavat rahaa Kelasta, alkavat maksaa loppumaan ja summit tulee keskustasta, parkkihallit maksaa ja niin edelleen. Niin, se on tuo elintasipakolaisuus, se on semmoista, että totta kai ne käyttää hyväkseen, jos saa jostain toimeentuloa helpommin, se on ihan selkeää.
Ai harrasteautoja Kaamo ei sähköautoa hanki, joo. Mitä? Erittäin hyvin sanottu, että synkkä huone. Katoppa nyt, siellä on valot päällä, niin sanottu. Eihän tää synkkää ole. Ehkä pitäisi vähän siivota sängyn, jos siinä on vähän päässyt rapiseen. Mutta sähköt on maksamatta, niin ei ole näissä lampuissa valoa, niin kynttilävalossa mennään. Kantti, sä oot vastarit tehnyt 4 päivästä työviikkoa, se varmaan koskisi vain julkishallintoa, jota yksityiset firmat elättää. Niin, en tiedä, miten noin menee. Että aina vaan muutoksia ja kaikki asiat, mitkä on hyvinkin, niin niitä pitää tehdä muutoksia. Kaamassa Urjalassa on joku autotapahtuma, Lempäälässä on 2 autotapahtumaa. Mites Kaamo, onko tuo puolustusvoimain huutokauppa Kalkussa ollut jo? Mun mielestä sekin oli kevättapahtuma. Mä oon kuvannut sen muutaman kertaa, mutta ne ajat on vähän vaihdellut. Ainut, mitä mä muistan oikeastaan tuosta puolustusvoiman huutokaupasta, niin aina siellä on kylmä ollut. Eli olisiko ne sitten mennyt jo ohitse? Eli näpistä jäässä on kuvattu kyllä videota. Mutta toi on tosiaan toi työajan lyhennyksestä on puhuttu niin kauan kuin mä muistan kanssa. Kaamassa mahdollisesti en tiedä yhtään. Pitäisiköhän tuosta katsoa? Ei mun tarvitse enää näpytellä tietokoneella. Se on tässä poikkeuksellisen hyvä. Mites Kalkussa on toi puolustusvoimain huutokauppa vuonna 2026? Kalkun keväthuutokauppa järjestettiin 6-7. toukokuuta 2026. Syksyn huutokaupan ajankohtaa ei ole vielä vahvistettu, mutta se pidetään perinteisesti lokakuussa. Kevään 2026 tiedot tapahtunut. Aika 7.5.2026 kello 9.00 alkaen. Paikka Petsanpuisto 22, Tampere. Sisältö noin 460 kohdetta, kuten autoja, moottoripyöriä ja korjaamotavaraa. Seuraa ilmoittelua SA-kaupan tai Millogin. Se oli viikko sitten, se on ollut puolustusvoiman huutokauppa. Ei paljon myöhästytty, mutta ei siellä kyllä sinänsä meikäläisillä ole mitään, että ne on tommosia työkoneita, niistä suuri osa, niistä pitäisi aika paljon osata, että saa niistä kunnollisen. Sitten on se puolustusvoimien se vaatteita ja tarvikkeita, mutta ensinnäkin nuo peltipaidat, ne on liian pieniä, mulle ei mahu päälle, olen siellä käynyt muutaman kerran. Ja toinen tuolla, kun käy tuolla vaatehuutokaupassa, ne haisee kyllä niin homeelle ne reput. Ja yhden repun mä oon ostanut ja sitä homeen haju ei saanut millään pois, vaikka pesin 90, niin sitä ei saanut pois. Eli ne on vaan siellä puolustusvoiman varastoissa nuo vaatteet ollut niin paljon kosteissa oloissa, että ne haisee kyllä niin homeelle, että en mä kyllä ostaisi sieltä yhtään mitään. Mutta se on tuuri, jos sieltä löytää vaatteen, mikä ei haise homeelle, tai et sen saa homeahajun pois, mutta noissa repuissa ja näissä tämmöisissä määrätyissä vaatetarvikkeissa, niin ei sitä hajua saa kyllä millään pois. Katja sanoi, mutta se oli hyvä ehdotus Kouvolassa, omistaja siivotaan nyt pois sieltä työkkärin puolelle, että sellaiset eläkkeelle, ketkä ei vaan pysty fyysisesti enää työtä ja sitten nämä haluttomat, niin kaikki tuet, sitten keskitytään niin suomalaisia, ketkä haluaa töihin. Niin, toikin on Katja muuten vähän väärä, tai siis hankala ajatus, eli jos on semmoisia, jotka ei pysty töihin, okei, mutta mietipä semmoisille, jos se ongelma on henkinen, eli ne ei pysty töihin, kun niillä on henkisesti ongelmia, nehän menee helposti siihen piikkiin, että ne ei haluakaan töihin, eli meillä on selkeästi semmoinen, että jos se ongelma on mentaalipuolella, jos ihminen on niin kuin henkisesti niin huonossa hapessa, että ei se on työkyvytön, niin se on ihan sama kuin semmoinen henkilö, jolla on jalat poikki, se on yhtä työkyvytön. Eli tämä on tosi vaikea juttu ja
se syrjii semmoisia ihmisiä, joilla on henkisiä ongelmia paljon, niin sehän syrjii tuommoinen päätös. Eli siinä mielessä taas tuo Kouvolan Lakritsin omistaja ei ajattele, että me ihmiset ovat erilaisia. Että siellä on paljon semmoisia ihmisiä, joilla on mielenterveysongelmia ja ne pelkää ihmisiä ja ties mitä, niin ei se välttämättä ole niin kuin pelkästään se, että ne ei halua töihin, mutta se on se, että ne ei pysty siihen. Se tulkitaan helposti että siihen, että ei ne halua töihin. Erittäin hyvin sanottu, että etikalla saa homehajun pois. Ei sitä määrättyä saa millään pois, kun se on oikein mennyt sinne kunnolla imeytynyt. Ei se lähde millään muulla kuin polttamalla. Kokemusta on erittäin hyvin sanottu. Etikka ei auta tuommoisissa mitään, kun se on tarpeeksi pinttynyt se homehaju sinne, niin se ei lähde millään. Tai sitten se lähtee sieltä, että vaate tuhoutuu täysin. Että kyllä tässä on kokemusta näistä etikoista ja kaikista aika paljon. Että jotkut vaan pitää hyväksyä, että sitä ei saa puhdistettua. Katja sanoi, että nyt kirjoitin väärin, piti laittaa fyysisesti ja henkisesti, sitähän ehdot. No niin, okei, joo, selvä. No niin. Heti kerkesin Katja jo tästä purputtamaan. Hyvä, että sait kirjoitettua, niin heti kerkesin jo tästä urputtamaan. Katja, että hän tosiaan meinasi näitä, mitä leistä on ollut, että vaan huvita työnteko, kun se vie vapaa-aikaa ja orjuutta. Joo, totta kyllä, joo. Joo, okei, no niin. Nythän me ollaan samassa lähtökuopassa niin sanotusti. Peräkurri sanoi, että polttamalla lähtee home, ei muut. Se on näin, kyllä se näin on, että sitä voi hetkellisesti yrittää sitä hajua saada pois, mutta kyllä sitten kun se pääsee kunnolla imeytyy niihin tekstiileihin, niin se ei kyllä lähde millään. Se on vaate niin kuin pilalla. Eli kokemusta on ja on yritetty etikat ja kaikki mahdolliset, mutta ne ei vaan lähde 90 pesut ja kaikki, niin ei vaan lähde. Eli se on niin pinttynyt siihen kankaaseen sitten, tai mitä ainetta se onkin. Tuo 90 on yleensä semmoinen, mikä tappaa homeitiöt, mutta se muu, mitä se on saanut vaatteelle aikaiseksi, niin se ei sieltä lähde. Ja se haju kyllä tulee hetken päästä uudestaan. Jotkut vannoo saunan piikkiin, niin mä olen tehnyt, että mä oon pesty jonkun vaatteen 90 ja sitten mä oon pannut sen saunaan, liottanut etikas saunaan 100 astetta, pitänyt puoli tuntia, huittanut etikassa ja sitten kun se vaate on jossain vähän aikaa, niin sitten kun käyn nuuskasen, niin sama homehaju siinä. Tietysti siinä on vähän sitä etikan hajua vielä mukana, mutta oi helvetti sen. Mutta nämä on näitä, mutta mun mielipide on se, että sieltä armeijan huutokaupasta ei kannata vaatteita, mitä aikoo pitää ottaa, jos ne haisee homeelle, että se on vaikea saada se haju pois. Mutta siellä on toki semmoisiakin vaatteita, mitkä ei haise homeelle, mutta aika monet haisee kyllä. Käykää nuuskimassa, hei. Sillähän se selviää. Syksyllä taitaa olla seuraava huutokauppa, niin käypääkä nenä auki nuuskimassa, mitä mieltä olet. Ja jos siellä on semmoisia vaatteita, mitkä ei haise, niin kannattaa sitten ostaa. On siellä jotkut. Mutta mä en oikein tiedä sitä hintatasokaa, että tuntuu vähän korkealta, mutta se on tietysti mitä sieltä haluaa. Joo, nämä on näitä. Katja sanoi, en kyllä tajua, miten noita homeisia tavaroita myydään. Niin, se on se, kun niistä halutaan rahaa saada pois. Jos käy kirpputorilla, niin kyllä siellä aika monessa pöydässä se tietty haju pöllähtää. Että tuodaan sinne vaan ne. Toi homehan on vähän semmoinenkin juttu, että jos asuu esimerkiksi asunnossa, missä on homevaurio tai sitten haisee muuten nuo rakenteet, niin ihminen tottuu siihen hajuun. Eli se ei sitä enää sit huomaa jonkun ajan kuluttua. Eli siihen tottuu, että sitten jos on sieltä puoli vuotta pois ja menee takaisin, sitten taas huomaa, että siellä haisee, mutta ihminen tottuu noihin hajuihin, että se vaan on näin, jos ei saa mitään oireita. Katja, se isäkin sanoi tuossa 5 vuotta sitten, että mökillä oli niitä mun vanhoja äidin tekemiä lasten vaateja, mutta ne haisee. Saisiko ne myyntiin, sanoin, että roskiin vaikka hienoja olisi. Niin, toihan se on. Toihan se on.
Joo, monet laittaa ne myyntiin sitten kierrättää kuitenkin. Ja meillä on paljon semmoisia, myydään vanhoja huonekaluita, mitkä haisee kämpälle niin paljon, että en tiedä, joku rakentaa 300 000 asunnon ja kantaa sinne jonkun vanhan lipaston, mikä koko kämppä haisee vanhalle kämpälle, niin en mä oikein tiedä, ajaako se asiansa. Tossahan on semmoinen lipasto tässä vieressä, niin en mä veisi kyllä mihinkään asuntoon. Vai mitä olette mieltä, lähtisikö tämä lipasto teille nurkkaan? Erittäin hyvin sanottu, sanoit, että ei saa olla liian ronkeli. No jos ei välttämättä tarvi jotain vaatetta, kaupasta sen saa suhkot samalla hinnalla alennuksesta ja ei haise niin mökille. Mutta onhan meillä kaupoissakin tuotteita, mitkä haisee semmoiselle kämpäälle, homeelle, kun monia meidän kaupoissa pidetään niitä tavaroita kylmissä varastoissa ja ne kun ottaa sieltä hajua, niin ei se lähde pois, vaikka se kannetaan lämpimästi kaupan sisäpuolelle. Kyllä sen huomaa jossain tuotteessa selkeästi, että hajun saa saman rahan sitten. Eli joskus jopa kaupassa on tuommoisia leipäpusseja, mitkä haisee niin oikeasti niin aika homeiselle. Että ne on jossain varastossa kuljetettu ja säilytetty ja ne on ottanut hajuun. Katisoni huonekalut ei nostaisi mitään, missä on pehmusta, niissä toki voi olla mitä vaan homeesta lutikoi. Niin, muistatte, kun mulla oli se tuoli, tämä toimistotuoli. Kun mä ostin sen, niin laitoin kasaan, se haisi niin homeelle, että mä pystynyt käyttämään sitä. Että mä palautin sen ja sitten iskusta, oliko tämä iskusta tämä tuoli, niin tämä ei kyllä haise millekään ja toimii hyvin. Mutta se tuoli, mikä oli ekana, niin se haisi kyllä niin homeelle, että ei sitä olisi pystynyt käyttämään. Eli oliko se verkkokaupan tuoli? Mä en muista, tästä jo niin monta vuotta aikaa, mutta taisi olla verkkokaupan, mutta tuoli haisi kyllä niin homeelle, että ei olisi mitenkään voinut sitä käyttää. Tämmöinen pelituoli. Eli nämä on just semmoisia, että jos se on siinä tuotteessa se haju, niin ei se lähde siitä millään. Erittäin hyvin sanottu, runnarilla on vihikoiran hajuaisti. Se ei johdu välttämättä siitä, tai no ehkä on näinkin, kyllä vaan, mutta pitää muistaa, että mähän sain vakavan sairauden 40-vuotiaana johtui homeesta. Eli asuin semmoisessa asunnossa, missä oli ei se ole aina nenästä pelkästään kiinni, vaan mä asuin semmoisessa asunnossa, missä oli homevaurio kellarissa ja se tuli sieltä ilmanvaihdon kautta kämppään ja mä sain niin vakavat oireet tuossa homeesta, että mulla toi autoimmunologinen järjestelmä romahti. Eli olin vakavasti sairas monta vuotta ja kortisonilla ja kämpän vaihdolla ja kuntosalilla niin pääsin taas normielämään, mutta kyllä oli vaikeaa. Eli se oli tuon homeen aiheuttama autoimmunologinen reaktio ja oli kyllä paha juttu. Ja sen jälkeen ehkä on vähän herkemmin kun jossain haisee home, niin ei käy. Mulla on omalla tavallaan, kun mäkin olen käynyt tuossa eri paikoissa ja niin edespäin, jos mä menen semmoiseen asuntoon, missä on selkeästi se homeen haju, niin mulla lähtee ääni. Miettikää sitä. Eli jos mä puhun tässä näin, ja sitten olisi semmoinen kämppä kellarin haju, ja jos mä menen siihen puhun, niin se menisi tämmöiseksi se puhe. Ja tää on ihan fakta. Eli tällaiseksi menisi mulla ääni. Et mä oon monta kertaa todennut, että jos käy semmoisessa kellarissa, missä on selkeä home, niin mun ääni lähtee. Se on aika mielenkiintoista. Mutta se on varmaan liittyy tuohon reaktioon silloin aikoinaan, kun sain tuosta homeesta. Katisot homeen kanssa ei pidä pelleillä. Niin, se on näin. Ja sitten meillä on ihmisiä, kehen se ei vaikuta mitään. Ilmeisesti erittäin hyvin sanottukin kuuluu siihen ryhmään, niin ei sitä reagoida millään tavalla. Mutta semmoinen, joka sairastuu ja sitten jos lapset sairastuu, niin ne on vaikeita aikoja, kun siihen aikaan, kun mäkin sairastuin, niin sitä ei otettu tosissaan silloin sitä homejuttua. Se on tullut vasta sitten myöhemmin ja ruvettu miettimään tosiaan, että ihminen voi sairastua aika pahastikin homeesta. Enkä mä nyt tarkoita, että sen takia, että minä sairastuin, se otetaan todesta, vaan siitä on tullut niin paljon tilanteita, missä ihmiset on sairastunut tuosta homeesta, niin se on otettu vakavammin. Ja nykyisinhän on siis, tutkitaan aika paljon näitä hometaloja ja muita ja altistumisia.
Mutta se on kyllä paha juttu, miettikää lapsiperhe, ostatte kalliin asunnon ja alussa ei huomaa mitään ja sitten kun asunut jonkun vuoden verran, niin lapset rupeaa oireilemaan, niin se on kyllä paha tilanne, koska sitä ei oikein pysty myymäänkään sitten, kun se pitäisi kertoa, että siellä on se ongelma. Huomenta vaan Laatukanava, ei kai me päivässä vielä olla ehkä. Niin joo. Mutta kyllä ne on jo semmosia, mä muistan silloin aikoinaan, kun mulla oli toi homealtistuminen tosi paha ja se sairaus. Mä söin maksimimäärän kortisonia melkein 3 vuotta ja siinä tuli sitä ylipainoa ja muuta. Mä olin oikeastaan aika hyvässä kunnossa ennen kuin tuli tämä sairaus ja se kyllä veti aika huonoa happea. Ja oli hengenlähtö lähellä kyllä, että ei ollut mikään pikkujuttu. Mutta silloin oli tämmöinen tapaus, että eräs henkilö puhui sähköallergiassa ja minäkin olin sitä mieltä, että se on päässä vika, kun on sähköallergia. Eli toisin sanoen aikoinaan ajateltiin, kun on tämmöinen homealtistuminen, se on päässä vika, jos se home tekee sairaaksi. Nykyisin tiedetään, että siinä voi oikeasti sairastua aika pahasti. Mutta täällä oli henkilö, jolla oli sähköallergia ja mäkin vaan ajattelin, että se on päässä se vika, mutta nyt kun sitä asiaa on tutkittu sen jälkeen, siitä on vuosikymmeniä vierähtänyt, niin se on ihan nykypäivää sähköallergia. Että aika mielenkiintoisia juttuja muuten, mutta ei silloin kun ei vaivaa mikään, eihän näitä ajattele. Millaisia oireita voi saada sähköallergiaan sairastunut henkilö? Sähköallergia eli sähköherkkyys ei ole lääketieteellinen diagnoosi, mutta koetut oireet ovat moninaisia ja yksilöllisiä. Tyypillisimpiä ovat iho-oireet, pistely, kuumotus, punoitus ja kutina, päänsärky ja huimaus, paineen tunne päästä tai keskittymisvaikeudet, väsymys ja unihäiriöt, jatkuva uupumus tai nukahtamisvaikeudet, sydänoireet, tykytys tai rintakipu, lihas- ja nivelkivut, selittämättömät särkykehot eri puolilla kehoa. Tutkimusten mukaan oireet eivät yleensä johdu sähkömagneettisista kentistä itsestään, vaan ne liitetään usein nocebo-ilmiöön tai ympäristöherkkyyteen. Niin tässä te näette, tässä on edelleen tässä. Ennen oli aikoinaan tämä homealtistuminen sama, että sitä ei diagnisoitu. Koska jos se olisi diagnisoitu, niin tämä taloyhtiön pitäjä tai tämmöinen olisi joutunut vastuuseen siitä, mutta kun sitä ei diagnosoida, niin eihän se ole silloin mikään ongelmakaan. Ja täälläkin puhutaan, oireet eivät yleensä johtu. No mitä jos oireet johtuu siitä sähkömagneettisesta kentistä? Jos oireet johtuisivat suoraan kentistä, ne toistuisivat johdonmukaisesti altistuksen aikana ja poistuisivat heti kentän kadotessa. Tieteellisissä sokkokokeissa tällaista suoraa syy-seuraussuhdetta ei ole pystytty osoittamaan, vaikka yksilön kokema kärsimys on täysin todellista. Lääketieteellinen... Tämä niin kuin vähättelee tämä tekoälykin ja erittäin hyvin, sä oot 2 vuotta sitten puhuin sulle sähköallergia, sinä et usko. Nyt sä muistat väärin erittäin hyvin sanottu, koska mä olen tiennyt sen jo monta vuotta. Eli äläpäs nyt jauha paskaa. Mä en ole sitä kiistänyt, koska mä kerroin juuri, että aikoinaan oli henkilö, mikä puhui sähköallergiaa. Silloin mä en uskonut sitä, että oli se. Mutta sitten mä myöhemmin kuulin, että monella muullakin on se. Eli äläpä puhu paskaa, minä en ole sitä epäillyt, koska se ei pidä paikkaansa. Koska siitä on monta vuotta. Siitä on 30 vuotta vissiin aikaa, aika lähellä, 25 vuotta ainakin. Milloin mä olin? No melkein 30 vuotta aikaa, kun se oli jo tapetilla toi sähköallergia. Ja silloin oli enemmän tapetilla vielä tämä homealtistuminen, missä oli kanssa, että sitä ei ole diagnisoitu. Eikä sitä diagnisoida vieläkään. Eli Meillä on siis paljon näillä kaupungeissa ja kunnissa kouluja, ja jos siellä oikeasti diagnosoitaisiin tämä homealtistuminen, niin ihmisille. Toki voidaan, että rakennus on homeessa, se nyt voidaan sanoa, mutta se, että se vaikuttaisi vakavia oireita, niin sitähän ei diagnisoida, koska se olisi kauhea korvausvelvollisuus kaupungilla ja kunnilla. Tämä on rahaan liittyvä asia, tämä, kuten tuo sähköallergiakin. Ja tuossakin tekoäly sanoi sen, että sähköallergian oireet poistuu, kun menee
siis alueelta poistuminen vaikuttaa siihen, mutta mä oon sitä mieltä, että jos saa tommosia allergisia reaktioita, ne ei hetkessä poistu, että nehän voi olla vaikka viikon kuluttua vielä, että toi tekoäly tuossa uskoo tätä valtakunnallista sanomaa tässä, mutta diagnoosi on semmoinen, mikä tehdään, niin se vaatii niin rankkoja tutkimuksia, kaikki tapaukset on erilaisia. Eli kyllähän toi selkeää on, että tommoinen säteily ja muu voi vaikuttaa ihmisiin. Ihminenhän on tämmöinen fyysinen solukko niin sanotusti. Ja sitten on paljon puhuttu tästä puhelimen aiheuttamasta, kun kännykkä on korvalla, niin jollekin se voi aiheuttaa kyllä ongelmaa, ei kaikille. Niin kuin aina ollaan siinä, että yleensä nämä ongelmat on pientä ryhmää koskevia ja silloin niin kuin ei tavallinen ihminen ymmärrä sitä edes, eikä tiedä tarviikokaan ymmärtää. Sama on nämä ruokayliherkkyydet, niin nekin on niin monimuotoista ja kaikenlaista. Ja joku pystyy syömään mitä tykkää ja joku ei pysty oikein mitään. Oi. Mutta joo, semmoista se on. Me ollaan ihmiset erilaisia. Mutta kyllä mä pidän siis aika vakavana tätä Suomen rakennusteollisuudesta, tätä homeongelmaa. Ja jotenkin tuntuu, että se ei tule paranemaan. Kun mä oon tuossa katsonut sitä, kun rakennetaan näitä uusia kerrostaloja, niin nehän lyödään pystyyn vuodessa suurin piirtein. Ja ne tehdään vettä, sataa tai paistaa, niin ne vaan pitää rakennuksia. Tuossa niin kuin eräskin kerrostalo katsoin, oli monen päivän kova sadejakso, niin ei siellä mitään ressuilla peitetty. Ne sateet sai ihan suoraan sataa sinne talon sisään. Ja sitten muutama päivä sen jälkeen tuli taas niin kuin porukka laittaa kattopalkkeja sinne ja niitä. Niin kyllähän se selkeä, että jos monta päivää sataa tuonne sisään vesi, niin kyllähän se nyt vaikuttaa varmasti vuosien kuluessa. Eihän se sieltä katoa vaikka miten sitä huonetta kuivattelisi. Venäjäkuudessa villat on märkiä, no sekin, mutta tuo itse betonikin kostuu aika lailla. Ja sitten kun rakennetaan silleen kämppiä vielä, että talven aikana ja on kylmää, niin Mä sanoisin, että asunnot tehdään liian nopeasti, että valmiselementeissä ja muuta. Ja jos valmiselementeissäkin on sitä villaa välissä, mikä saattaa olla valmiiksi kosteita, ja eihän ne sieltä katoa, ne ongelmat tulee sitten 10-15 vuoden päästä. Meillähän on toki noita 70-luvulla paljon rakennettu kerrostaloja, niissä on asbestiongelmaa, ja asbestikin oli semmoinen, mitä käytettiin todella paljon rakentamisessa aikoinaan. Ja se oli sitten todettiin, että se onkin haitallista, niin löytyy vielä aika paljon rakenteista ja vanhoista kerrostaloista ja niin edespäin. Mutta se on tietysti niin kauan, kun siitä ei oikein monelle aiheudu ongelmaa, niin ei sitä ongelmaa korjata, se on kallista. Ja miettikää, miten monessa asunnossa näissä, mitkä on rakennettu tuo 70-luvulla ja sen jälkeenkin vähän, niin on nämä putkiremontit edessä, että kyllä ne putkistotkin alkaa olla aika huonossa kunnossa. Jos miettii tämmöistä vaikka kylmävesiputkea, mistä juodaan sitä vettä, niin sen putken sisälle kun kurkistaisi, niin voisi juomishalut loppua, luulen näin. Erittäin hyvä liukaatti kurkusta alas 1000 milligrammaa C-vitamiinia. Se on aika paljon siis, mutta no joo. Kyllä munkin täytyisi välillä ottaa tuo C-vitamiini. Mä vähän huonosti syön nyt vihanneksia. Eli jossain vaiheessa aina huomaa. Mutta yksi selkeä homma, mikä mä oon kertonutkin tässä, niin talven jälkeen niin raudan puutetta on aina keväällä. Et mä huomaan, että mä oon erityisen väsynyt kevät, kun alkaa. Ja sitten kun mä muistan ottaa rautatablettia, tai yleensä mä otan noita verilättyjä, missä on rautaa tai maksalaatikkoa, niin huomaa sitten, että rupeaa niin taas pirkistymään. Eli jostain syystä mulla talven jäljiltä tuo raudan puute on aina. Ja sen mä oon huomannut, ja se helpottaa muutamassa päivässä, kun ottaa rautaa, joko syö maksalaatikkoa, verilättyjä tai sitten ottaa rautatabletin, niin
sitten se helpottaa. Rautatabletissa on vaan se huono puoli, että se käy mahaa, eli rautatabletti kun ottaa useamman päivän, niin se tarkoittaa varpusparveja, jos tiedätte mitä tarkoitan. Näin se vaan on. Katila stadissa oli kuva yhdestä vesiputkesta, niin onneksi oma porakaivo täällä Kyrsläätin perämettissä. niin. Mutta sielläkin voi olla Katja ongelma, kun oli tämä Tšernobylin tuo onnettomuus, niin miten tuonne maastoon laskeutui sitä ydinsaastetta. Sehän nyt on siellä tällä hetkellä sitten kaivossa jo juotavissa, kun se on huuhtoutunut sinne. Mutta määrät on varmaan niin pieni, ettei kai sille mitään isoa merkitystä ole. Vaikea sanoa. Eihän me, jos me ollaan liian tämmöisiä tiukkoja näissä, niin me ei voida syödä mitään, ei juoda mitään, eikä me voida edes hengittää, että se on vähän sitten. Ja sitten se on aika vaikea kaikilla asua jossain järven alla mettän keskellä, koska töissä pitää käydä ja liikkua, niin se on mahdottomuus. Katja meinaa, ettei pääse niin syvälle, missä porakaivot on. No kyllähän tuo pohjavesi tulee ylhäältä päin kuitenkin, että jos ei se pohjavesi ole sitten jotain dinosaurusten ajalta jäänyt jonnekin vesitaskuun, niin kyllähän tuo pohjavesihän tulee täältä taivaasta niin sanotusti. Ja maan läpi menee. Toki se suodattaa tuo hiekka, että eikö se ole hieno systeemi muuten maapallolla, eli vesi menee höyrystyy tuonne taivaaseen, sataa alas, niin hiekka suodattaa sen tuonne alemmaksi juomiskelpoiseksi. Että kyllä tämä on aika hieno systeemi. Eli kyllä luonto on niin kuin aika pätevä, parempi kuin ihminen monessa asiassa. Eli maapallon ekosysteemi, hyvin se on kyllä järjestetty. Tai en tiedä, onko se luontaisesti syntynyt, mutta erittäin hyvin toi ajatus, että vesi tulee ylhäältä alas ja hiekan läpi suodattuu juomiskelpoiseksi taas uudestaan. Erittäin hyvin sanottu, että Katja on oikeassa. Okei. Mutta jostain se vesi sinne tulee sinne maan alle. Toki on me maalaisia järviä, mutta onko just Kyrkslaatissa maanalainen järvi? Niin. Katsotaan. Ei mun tarvitse katsoa, kun mulla on tekoja. Mistä vesi tulee porakaivoon? Pohjavesi suodautuu porakaivoon kallion halkeamien ja rakojen kautta. Sade- ja sulamisvesi imeytyy maaperään, täyttää kallioperän verkostot ja kerääntyy lopulta kaivon putkeen vedenpinnan tasolle. Pohjavesi täyttää kalliossa olevat huokoset ja halkeamat. Paine, maakerrosten paine ja veden oma massa työntävät vettä kohti porattua aukkoa. Puhdistuminen, vesi puhdistuu luonnollisesti kulkiestaan maa- ja kalliokerrosten läpi. Joo, näinhän mä juuri sanoin äsken. No, onko mahdollista, että Tšernobylin laskeutumasta olisi mennyt maaperään jotain, mikä menisi myöskin porakaivoon? Kyllä se on mahdollista, mutta riski on nykyään hyvin pieni. Tšernobylin laskeumasta porakaivoihin päätyi pääasiassa cesium-137 isotooppia, joka sitoutuu tiukasti maaperään, mutta voi kulkeutua pohjaveteen halkeamia pitkin. Tässä tärkeimmät huomiot. Puoliintumisaika. Cesium-137 puoliintumisaika on noin 30 vuotta. Eli toisin sanoen, Katja, kyllä se voi kulkeutua sinne, mutta siitä on toki jo 30 vuotta aikaa, mutta kuten me kuulimme, niin Tšernobylin laskeutuja ei jää vaan sieniin, vaan se voi kulkeutua myöskin porakaivoon. Eli ne ei ole pelkästään sienissä, vaan ne menee maaperään myöskin ja voi kulkeutua porakaivoon. Koska porakaivon vesihän tulee ylhäältä päin, ei alhaalta päin. Mutta joo, se on pieni probleema kyllä, että 30 vuotta aikaa niin puoliutuu aika hyvin. Niin Mehän saatiin kaikki silloin annos sitä ydinlaskeutumaa ja Pirkanmaalla taisi olla vielä erityisen paljon sitä. En tiedä vaikuttiko se mihinkään, voihan se olla. Mutta kyllä se pääsee sinne
pohjaveteenkin, jos sitä tarpeeksi on ja hyvissä olosuhteissa. Vaikka tuo maaperä on kyllä hyvä suodattaja, mutta ei se kyllä kaikkea suodata. Ei tietenkään. Mutta kyllähän Suomessa niin tuo vesi on aika hyvä, vaikka nythän Nokialla oli silloin se ongelma-aikoina, missä kuolikin ihmisiä, mutta kyllä Suomessa tuo vesi nyt aika hyvä ainakin toistaiseksi on vielä. Katja sanoi, joo, kaikille tuli annos, mutta se on onneksi aika pieni. Joo, kyllä. Kyllä, ja sitten kun miettii esimerkiksi Espanjassakin saa raanasta vettä, ja kyllä sitä pystyy juomaan, mutta ei se hyvää ole. Eli minua huvittaa joskus, kun katsoo jotain videoa, kun ne miettii sitä vettä, että Espanjassa jos juo vettä, niin siitä sairastuu, niin ei siitä sairastu, että Espanjan vesi on juomiskelpoista, mutta se ei ole hyvää. Ja sitten jos mennään taas jonnekin niin kuin arabimaihin, niin siellähän ei pystykään juomaan johtovettä. Siinä on kaikki bakteerit mukana, niin kuin tuolla Intiassakin, mutta Suomessahan se on puhdistettu ja se on Espanjassa puhdistettu, mutta Espanjassa se on niin kalkkiperäistä, että se ei maistu hyvälle. Suomessahan vesi on aika raikasta ja hyvää, vai onko se vaan, että me ollaan totuttu liian hyvää? Mitäs sanot, erittäin hyvin sanottu, että ollaanko me totuttu liian hyvää Suomessa, kun vesi on maukasta? Että harvahan Suomessa ostaa pullovettä, eikä sitä sillä tavalla ole myynnissäkään kuin ulkomailla, mutta toki sitä kaupasta löytyy. Mutta Katja, sä oot sääli niitä, ketkä nytkin joutuu sammuttamaan siellä alueen metsäpaloja, siellä voi pitoisuudet vielä olla kovia. Niin toikin joo, totta. Ja miten ne sitten liekkien kautta savun mukana lähtee tuohon ilmaankin, niin se on vaikea sanoa. Joo. Mutta kuten tässä oli puhe, kun puhuttiin noista allergioista muista, niin vaarallista on syöminen, juominen ja hengittäminenkin. Erittäin hyvin sanottu, lähtee kauppaan hakemaan taas -50 lihat pois, ollaan totuttu liian hyvää. Niin. Tuossa on muuten erittäin hyvin sanottu niin yksi suositus sulle, ei toki tarvitse noudattaa, mutta mähän olen ostanut yleensä naudan jauhelihaa tai sitten porsaan, no kyllä mä yleensä olen ostanut naudan jauhelihaa. Mutta nythän tuo kaupassa on toi nauta-kana jauheliha, mikä on selkeästi hinnallisesti edullisempaa ja mun mielestä on jopa parempaa. Eli siinä on kun tekee tuohon niin jauhelihakastikkeen tuohon nauta-kana jauhelihaan, niin se on jollain tavalla kuohkeampaa ja syötävämpää. Eli meillä on perinteinen jauheliha nautasika, mutta se ei ole välttämättä oikein hyvä, mutta toi nautabroileri tai nautakana jauheliha, niin se on edullisempaa hinnallisesti selkeästi ja mun mielestä soveltuu hyvin tämmöisiin kastikkeeseen ja sitten jauheliha keittoon. Mä en ole siitä muuten tehnyt lihapullia. Sitä mä en ole testannut. Koska siinä on selkeästi se koostumus hieman erilainen, mutta sanoisin näin, että aika hyvä on kyllä. Että kun käyt kaupassa, niin katsoppa tarjontaa, voit sitten kertoa, että onko se selkeästi edullisempaa tai muuta. Olet ostanut sitäkin juuri tuolla -50, muuten en olisi varmaan tuotteeseen tutustunutkaan. Se on hyvä juu, okei, no niin. Joo, se on totta varmaan, jos -50 tuotteita, niin se on laajempaa se valikoima, varmaan näin, että löytyy semmoisia, mitä ei muuten ostaisi. Mä en ole -50, mä oon niin laiska kaupaskävijä, että mä menen silloin, kun mä jotain tarvin, ja mä oon huono kauppaostaja, mä oon tosi huono. Sen mä tiedän, että alahyllylle on pantu kaikki halvemmat tuotteet ja keskitasolle pantu kalliimmat tuotteet, sen mä tiedän jo vanhastaan. Huomenta Kerppeni, sinne meni 100, mutta ei kai se rikkaalla missään tunne.
Joo, itse en olisi kyllä pelannut KK:ta. Mä laitoin 15 €, kun meillä oli puhetta tässä, ja pelasin tasapeliä, ja sitä ei sitten tullut, eli näin kävi, että me olemme nyt häviäjien seurassa kaikki varmaan. No ei mulla kyllä suuret odotuksetkaan siinä ollut tietysti, kun en mä tuosta jääkiekosta muutenkaan ymmärrä. Niin. Katja sanoi, jo siellä perällä on ne paremmalla päiväyksellä olevat. Niin on, mutta senhän jo tietää kaikki. Eli ei tule kenellekään enää yllätyksellä, että edessä on vanhemmat päivä, vai tuleeko? Kerppeni sanoi, että ei mennyt, jäi veto laittamatta. Oliko laiskuus vai tulitko katuma päälle? Sekin on vielä selvitettävä. Mutta joo, kaupassa tosiaan ne vanhemmat päiväykset pannaan eteen, ja totta kai sen ymmärtää, kun sinne pannaan tuotteita, niin jos uudella päiväyksellä pannaan eteen, niin se vanhana menee pilalle, että se on ihan loogista. Kyllä, mutta ihmiset kaivaa nykyisin kyllä se taaempaakin, niin kuin minäkin teen. Mutta tuossa mä ostin tuommoisen hampurilaisen, niin siellä oli takanakin sama päiväys, että siinä se ei toiminut. Ai nuukuus iski, 100 veto olisi maksanut 120 €. Niin, mitäs toi veto olisi maksanut 120 €. Mutta se on nuukuus, on kyllä hyvä näissä pelihommissa, että se voi kyllä olla hyvä ratkaisu. Mulla olisi tänään ajatuksena, että voisinko tehdä ajeluvideon, pari katsojaa on pistänyt donateen, niin sehän innostaa ajelemaan. Varsinkin nyt kun bensan hinta on näin kallista. Mutta toki ne ei ole vielä käytettävissä noin donatet, mutta kuitenkin. Mutta kyllä tuossa ajeluvideossakin on vähän se, että pitäisi aurinko paistaa. Ne on paljon parempi ne videot kuin aurinko paistaa. Tämmöinen vähän pilvinen ja sateinen päivä ei ole kyllä hyvä. Toki talvella sitten kun tulee lunta ja muuta, niin näyttää hyviltä ne videot, mutta näin sateiset ja kolkot videot ei näytä hyvältä. Vaikka Suomessa kai suurin osa on tämmöisiä ilmaa. Joo, Donadello, kyllä vaan. Joo. Mutta mä odotan viikonloppua, että aurinko paistaa. Sitten mä ajan tästä käkän pois. Eli Sitten voisi vähän ottaa aurinkoa. Noin niin kuin taivaasta tulevaa. Solarium on jäänyt kerran. Mä oon tainnut tänä vuonna käydä. Musta on tullut ehkä siinäkin niin laiskoa. Musta nuorempana joskus tuli käytyä, niin sitten se aika oli vielä puoli tuntia silloin joskus. Oliko se vielä 90-luvullakin oli puoli tuntia se solarium-aika. Ja siellä tuli käytyä sitten joka päivä. Se aika kosti se 10 kerran kortti, niin joka päivä, että melkein oli aamulla jo rynkyttämässä oven takana, että avatkaa ovi, että pitää päästä solarium. Katjan puolellakin on synkeä keli, pilvistä ja 7,5 astetta. Joo, sama se on ympäri Suomen, mutta sitä kovaa lumisadetta ei ole nyt tullut kyllä, mutta se tulee juhannuksena. Mä oon ennustanut, että juhannusaattona sataa rakeita. Katsotaan, pitääkö ennustus paikkansa. Muistuttakaa sitten, erittäin hyvin sanottu, että muistutat, että olit väärässä, aurinko paistoi. Mutta kyllä kova vesisadekin lasketaan melkein rakeiksi, mutta kyllä mä sanoisin, että rakeita tulee juhannusaattona. Tänä vuonna on se kerta taas, onhan niitä ennenkin tullut. Mutta kaikki merkit viittaa siihen. Vaikka mä toki ennustaja olekaan, mutta kevät alkoi kuukauden etualiassa, mutta sitten se vähän meni jarru päälle tässä. Mutta mä uskon, että luonto tykkää nyt kyllä, kun on kun on tämmöistä kosteita ja sitten kun alkaa lämpenee. Kerppeni sanoi, että eiköhän viikonloppuna lämkeä luvassa plus 23. Joo, näin on.
Katsotaan, nyt mä napsuttelen mä en kysy tätä nyt tekoälyltä, ei se tiedä näistä säähommista mitään. Katsotaan, sää Tampere 10 vuorokautta. Niin tänään 13 ja sataa vettä ajoittain. 10 aikaa mahdollisesti vähän sadetta. Perjantaina on jo plussaa, 15-16 aurinko paistaa. Lauantaina pilvistä, mutta 19 näyttää tää. Illalla tulee aurinkoista ja 17, mutta kyllä se voi tuossa pompata sinne 20 joo. Sitten sunnuntaina on aurinkoista 5 alkaa, mutta pilvistä näkyisi olevan. Mutta tämän mukaan 17, niin se voi kyllä kääntyä siitä hyvinkin aurinkoiseksi, niin sitten se on se 20 vähän päälle. Katja, se on niin kevät alkoi ajoissa, saa nähdä mitä se sitten tietää kesällä. No mähän sanoin sen Katja jo. Raesade, rakeita sataa juhannuksena. Eli näin se menee. Katsotaan. Nyt mä muistan tämän ennusteen. Yksi kerta mä ennustin talvista, kun oli lämmin kesä, niin lumista talvea ja sehän tuli sitten. Mutta katsotaan, näähän nyt on tämmöisiä sammakkoennustuksia, niin kuin oli täällä Karpolla, tämä sammakkomies ennusti. Katteli sammakoita ja ennusti säätä. Sitä voi ennustaa mistä vaan säätä. Koska ennuste on ennuste. Ei siis noin Pekka Poudankaan lumisateet pitänyt paikkaansa ja muuta. Pekka Poutakin saa rahaa siitä, että se puhuu ihan mitä sattuu. Eli se on tämmöinen MTV3 oma maskotti, mikä käy siellä maha pystyssä kertoo mitä sattuu. Eli se on omalla tavalla sellainen persona, mikä ei oikeasti ärsytä ketään pahemmin. Mutta sitten muistatteko aikoinaan, Katja muistaa sen säämiehen, se pitkätukkainen, mikä oli podailu, niin sehän kävi ihmisille niin kuin älyttömästi ärsytti, kun semmoinen podari tulee lukee säitä. Muistaako Katja tämän, mikä se oli se podaava säämies? Eli niin, se on jollain tavalla niin kuin meidän maailmassa semmoinen, että säälukija täytyy miespuolinen, jos on säälukija, niin se täytyy olla niin sanottu hattuteline. Eli ainut virka on se, että se pitää hattua päässä. Eli naiset haluaa semmoisen miehen, joka on niin kuin hajuton ja tahdoton ja niin edespäin, eli hattutelinen. Entisaikaan, tai silloin oli aikoinaan se podarimies, sai kauheasti roskapostia ja vihapuhetta aikoina. Kaite sammakkoennustajan jututhan meni aika putkeen. No se on vähän miten sen ottaa, joo. Kerppeessä on ihan normikeliä, tämä juhannus yleensä lämpiää. Niin normi Suomen kesään tämä on, se on kyllä varmaan näin. Mutta oliko se joku Toni-niminen tämä podari säälukija? Meillähän säälukijat on pääasiassa naisia. Pekka Pouta erottuu sieltä. Mutta en sano erottuuko edukseen, mutta se erottuu tuo säälukijoista. Eli Pekka Pouta on semmoinen niin sanottu hattutelinen, niin se saa siellä olla. Mutta jos siihen tulisi joku vähän tämmöinen miespäisempi henkilö, niin eipä saisi olla. Se viha puhuttaisi ulos sieltä. Katja sanoo Toni Kontiomaa. Joo, näin. Joku Toni se oli kyllä. Katsotaan, onko se. Katsotaan, mitä sille kuuluu. Kuntosalilla Toni Kontiomaa esittäytyy. Joo, on se näköjään käy edelleen salilla. On se olemus kyllä vähän muuttunut.
Taitaa työskennellä ulkomailla tämäkin sitten. Ei tässä ole kyllä sen ikää laitettu. Syntyi 60-luvun loppupuolella jo, eli meikäläistä 10 vuotta nuorempi. Tämä arvioi tekoilee, että se olisi 55-vuotias. No voi olla. Niin se oli myöskin Frank Pappa showssa, eli Heimo Holopaisen vetämässä showssa. Joo, totta on. Heimo Holopaisen showssa oli aikaisemmin. Frank Pappa, Reino Holopainen, eli sitten tämän Lindgrenin veli. Eli mikä tämä Lindgren oli, tämä nainen, niin sen veli. Eli pienet on ollut piirit täälläkin Suomessa. Katja oli kerran showta katsomassa livellä. Mikäs tämä Lindgrenin etunimi on, mikä on tämän Frank Papan eli Heimo Holopaisen niin sisko? Onko se Helena Lindgren? Olisiko se Helena? Heimo ja Helena. Kyllä voisi olla Helena. Eli on annettu Hoolla nimet. Heimo ja Helena. Helena Lindgren. Vai Lindberg, jompikumpi. Kerpelt, Heimo, Holappa ja Helena. Eikö se ollut Holopainen? Vai onko se Heimo Holappa? En muista. No joo, Hoola kuitenkin. On se Helena. Katsotaan Heimo Holopainen vai Holappa. Kyllä se on tämän mukaan Heimo Holopainen. Kyllä mä oikein muistin. 48 syntynyt. Heimo Juhani Holle Holopainen. 77-vuotias. Mutta ei ole siskoa laitettu tähän. On tuolla. Laulaja meikkitaikoina Helena Lindgren on Heimo Holopaisen sisko. Ja se on mun ikäinen toi Helena Lindgren. Helvi ja Gunnar Holopaisen nuorin lapsi, hänen sisaruksiaan Marja-Liisa, Tuula ja Heimo. Okei. Niin se oli Jorma Vuotisen kanssa naimisissa. Helena Lindgren. On se Holopainen juu. Heimo Holopainen. Se oli kyllä viihdyttävä oma se Frank Pappa show. Siinä oli vähän samaa kuin tuossa Valehtelijoiden klubissa. Voi vitsi, kun semmoisia videoihmia meillä olisi vielä. Miettikää nyt Valehtelijoiden klubi, Frank Pappa show, Napakymppi. Yritettiin Napakymppiä uudestaan, että siinä oli toi Janne Kataja, mutta se ei ole sama. Kyllä se vaati sen Kari Salmelaisen. Sehän siitä teki sen ohjelma. Ei toi Janne Kataja pystynyt niihin saappaisiin hyppäämään. Ja niin edespäin. Sitten oli aikoinaan, se oli Niilo Tarvajärven laatikkoleikki. Sekin on legendaarinen, mutta sekin loppui sitten kuin kananlento. Sitäkin voisi uudelleen kehittää kyllä. Mutta meillä on Suomessa sillä tavalla se juttu, että entisaikaan näitä juttuja kehitettiin. No joo, voi olla, että niistäkin lähtökohdat on Jenkeissä, mutta nykyisinhän
Suomessa katsotaan semmoisia formaatteja, mitkä Amerikassa vetää ja ne kopioidaan Suomeen, tai Englannissa, koska ne vetää jo sielläkin. Eli semmoista omaa halua ei ole enää siihen hommaan. Katja, se on tämän päivänä mahdotonta, koska joku pahoittaa mielensä, niin siitä tulee ihan kuivaa. Joo, nythän on, Katja, toi kovan päivän ilta, missä yritetään tehdä semmoista rentoa huumoria, mutta mä oon kiinnittänyt tuossa kovan päivän illassa huomioita siinä huumorissa, että siinä pilkataan heteromiehiä ja perussuomalaisia. Nämä on perinteiset pilkan aiheet. Sitten jos taas pilkataan jotain muuta, niin ne on paljon lievempiä ne pilkkausaiheet. Tässä on selkeä muutos, että se huumori ei ole siinäkään kovan viikon illassa, niin se ei ole tasapuolista, vaan selkeästi huomaa, että siinä on määrätyt agendat, minkä varassa mennään. Eli siitä ohjelmassa, kun saisi semmoiset pilkattaisiin kaikkiin, niin se olisi hyvä, mutta ei se ole sellainen. Nykypäivä mielensä pahoittajat pahoittaa mielensä. Se on. Ja tuossa tekoälyssäkin, mutta eilen tuli, mä puhuin teille silloin viimeksi, että tuo tekoäly ei anna kirosanoja vaikka pyytää, ja mulla on siinä video, kun mä ajan, niin mä yritän saada sen sanomaan, ja silloin sisäänrakennetut säännöt, minkä mukaan se ei sano, ja paljon muita asioita on myöskin. Niin tuossa oli telkkarissa, että oliko se Applen tekoäly, mitä on kehitelty, niin siinä on samanlaisia juttuja, että se sensuroi etukäteen, mitä se vastaa. Ja tämä tekee tämä Gemini ihan samaa, eli tekoäly tehdään ja sitten siinä on liian tiukka sensuri, koska on kirjosanat Suomessakin normaali puhekieltä. Ainakin jos käy jossain ala-asteella, niin siellä on tekoälykin korva punaisena. Mutta joo, tietysti siellä joku sensuri pitää olla, mutta sehän tarkoittaa sitten, että siellä on myöskin poliittista sensuuria. Koska sensuurilla on vain taipumus olla sitten sensuuria, että se ei ole mitään oikeudenmukaisuutta. Red Humbundu sanoi, että hetero ja perussuomalainen ei loukkaannut pienistä. Niin, voisiko se sitten? Voisiko se olla, se ei pahata mieltään niin herkästi? Niin, en tiedä. Kerppinen, että joka ohjelmassa pitää olla puppelipoika juontamassa ja ihmetyt. Joo, se on totta. Ja näissä ohjelmissa, mitä on Farmia, ja niissä pitää olla useampia. Sitten on tässä Myyrässä, niin sielläkin on useampia. Et periaatteessa nämä vähemmistöt ovat jo, ne ei ole enää kiintiöitä, niitä on rupeaa olemaan puolet kohta porukasta. Niin huomaat, että se ohjelmatkin on tylsistynyt aikalaisen. Ei siellä voi koko ajan vaan kiekua ja kaikua, eli hihitellä ja kiekua ja kaikki. Niin. Se on vaan näin. Mulla ei ainakaan sitten mielenkiinto riitä. Nyt mä oon katsonut Myyrää ja mun mielestä se on paljon huonompi. Mä en oikein tykkää siitä juontajasta, Sointu Pori, kun tää on tämän puhuvampaan sisko. Tää Sointu Pori, niin mä en vaan hänen olemuksestaan pidä. Niin silloin se vaikeuttaa sen katsomista. Toki en mä häntä tuomitse enkä lähtisi vihapuhumaan. Vai onko tämä jo vihapuhetta, jos mä sanoin, että mä en välttämättä pidä tästä Sointu Porin ole, mutta mun mielestä hän ei ehkä sovi tuohon juontajaksi. Ja tuossa Kerppinen sanoo Mikko Leppilampi, mutta Leppilampi sopisi paremmin tuohon juontajaksi. Eli se ei oikein mun mielestä hyvä juontaja, mutta toki hänhän on niin tuore juontaja, että hänellä on vähän niin kuin kankeeta se esiintyminen. Joo. Katja sanoo, että ei tosiaan ole vähemmistö, vaan ne on enemmistöohjelmissa. Joo, kyllä. Ja Euroviisut kunnon voketus. Niinhän se menee, että kun vähemmistöt on vallannut tiedotusvälineet ja viihteen, niin silloin se on näin, mutta silleen se sitten on, ei kai se. Maailma menee silleen, kun maailma menee. Turha siinä on en mä ainakaan ala sen takia pomppia. Ted Bundy on Sointu Porkia ei mihinkään. Ai sulla on sama, mulla on vähän samanlainen, mutta toki hän voisi johonkin sopia, en mä sitä sano, mutta en mä nyt, kun miettii tälleen, että mä en pidä tyypistä, niin kuin oli mikäs tämä toinen nainen, mikä on näissä monissa elokuvissa, tämä Krista Kosonen. En mäkään hänen persoonasta ja tyypistä pidä, mutta en mä lähtisi häntä niin kuin missään vihapuhumaan ja haukkumaan, että se mun ei vaan tarvitse katsoa niitä ohjelmia. Näin se on. Ja sama on vähän tämän Sointu Porin kanssa, että mä en ole nyt katsonut uusimpia Myyriäkään, mä en vaan jaksa.
Ja sitten siellä on tämä Besserwisseri, mikäs tämä on, Jan Saanila. Niin voi että, miksi tämä otetaan tämä Jan Saanila tämmöiseen viihdeohjelmaan, että mun mielestä se on niinku, mikä ei kuulu joukkoon, se ei kuulu, ehkä vielä noin vähemmistöt ja muut kuuluu sinne, mutta tuo Jan Saanila ei kuulu, sillä ei ole mitään antaa tuonne ohjelmaan, eli se oli siinä tietojupussa, oliko se nyt Besserwisseri vai mikä se oli jutussa, niin ei se siellä muuten ollutkaan, se oli siinä ohjelmassa, jossain toisessa ohjelmassa, mutta kuitenkin sinne se ehkä sopii, mutta ei se tommoseen ohjelmaan sovi, tommoseen myyräohjelmaan. Siellä pitäisi olla tämmöisiä nuoria ja hereillä olevia esiintyjiä mun mielestä. Ai, Kerppeni menät Jorma Pulkkinen takaisin. No en mä kyllä erityisesti senkään heimoon liitty. Mun mielestä oli kauhean kankea äijä. Kaaten Leppilampia yritettiin pelata pois pelistä jollain MeToo-hommalla. Onneksi ne todettiin vääräksi lausumaksi, mutta siinäkin Mikko menetti kivasti tuloja. Niin, nämä on hankalia juttuja. Mutta mä epäilin jo silloin, kun tuli tämä pakollinen televisiolupamaksu, niin mä epäilin, että se nyt toi meidän hyvään suuntaan, eikä se ole mennytkään. Ja sitten aikoinaan oli ne TV-luvan tarkastajat, kun kävi koputtelemassa. Mullakin oli kerran TV-luvan tarkastaja koputteli etuovelle ja sitten se kävi kurkkimassa sieltä takaa, kun mä asuin kerrostalossa, että näkyykö television valot ja niin edespäin. Tämä oli kyllä aktiivinen. Se ei koputtanut, se jopa paukutti oveen ja niin edespäin, mutta ei se löytänyt todistetusti multa televisiota. En mä nyt sano, oliko mulla televisio vai ei, mutta sanotaanko, että TV-luvan tarkastaja teki monta turhaa reissua. Ai Ruutu 9, olet seurannut, vaikka konsepti oli aika yksinkertainen. Olen mäkin sitä joskus kyllä katsonut, joo. Joo, kyllä vaan. Mutta joo, tämmöisiä mitä kaipaa olisi se Tarvajärven laatikkoleikki. Mä en tiedä sitten nykyaikana, olisiko se enää yhtä hyvä, kun se oli joskus Linnanmäellä oli niitä esityksiä. Olisiko se enää samanlainen. Tarvajärvikin oli oma persoonansa. Eli kuka pystyisi astumaan Tarvajärven saappaisiin? Ehkä Jarkko Tamminen, jos se matkisi Tarvajärveen, niin voisi. Mutta sekin oli oma persoonalle ja oma äänensä. Ja tämä on yksi viihteessä, niin kuin oli tämä no joo. Mikä se oli siinä jossain tämmöisessä peliohjelmassa se kankea ukko? Oliko sekin joku Pori? Mikä kanssa oli? Haluatko ostaa vokaalin? Vai haluatko kenties pyörittää? Mikähän tämä ukko on? Semmoinen möreääninen. Oliko se joku Pori kanssa? Porki. Mä en tiedä, miksi mä oon sitäkin ohjelmaa joskus kattonut, mä en vaan tajua. Kerppeni sanoi, että Suomen tietoviisas oli mainio. No mun mielestä oli mainio se radio-ohjelma, missä luontoradio, mikä se oli, minne soitettiin, niin se oli kanssa aika hyvä aikoinaan. Se oli mielenkiintoinen. Tuolla tietoviisassa oli Esko Kivikoski ja mä olen nähnyt hänet livenä aikoinaan ja minulla on valokuva, missä minä olen Esko Kivikosken vieressä. Ja nykypäivän ihmiset ei edes tiedä, mikä on Esko Kivikoski välttämättä. Mutta siihen aikaan 60-luvulla se oli iso tähti Suomessa. Se kiersi noissa pikkukylissä niin jonnekin kauppaankin. Se tuli vaan käymään ja kätteli ihmisiä. Ja mä en nyt muista, että kysyykö joku siltä jotain kysymyksiä. Mutta Joo, samassa valoskuvassa pällistellään ton Esko Kivikosken kanssa. Niin, Kim Floori oli se, joo. Kim Lattia. Ja nythän on semmoinen ohjelma kuin Floore, että onko se keksitty toi Kim Floorista toi Lattia. Mäkin katsoin Lattia-ohjelmaa, niin sitten meillä on se suomalainen versio ja sitten mä katsoin jenkkiversio, niin kyllä tuo jenkkiversio vaan on parempi. Et vaikka
formaatti on aivan sama, mutta jotenkin se persoonat on siellä Jenkeissä niin kuin erilaisia. Eli siinä on hirveä ero. Niin kuin, ootko Kerppeni katsonut tuota Floor-ohjelmaa, missä on suomalainen versio ja sitten jenkkiversio? Niin se taitaa näkyä muuten siinä MTV3. Niin MTV3-palvelussa, niin. Mun mielestä se jenkkiversio on paljon parempi. Jenkkiläiset ottaa enemmän riskiä. Suomalaiset on sillä tavalla, kun ne pelaa niin ne saa sen voiton, niin sanoo, että minä jään tähän ja niin edespäin. Mutta Jenkeissä ne ottaa selkeästi enemmän riskiä ja ne on paljon värikkäämpiä ne persoonat. Kerppeni ei ole kattonut, joo. No se on ihan viihdyttävä tuo Floor kyllä. Mutta kato jenkkiversio, älä kato sitä suomalaista. Sä saat, jos ensi tuntuman saat jenkkiohjelman, niin sit sä kestät sen suomalaisen, mutta jos sä toistepäin, niin sit sä et viitti katsoa jenkkiversio. Ja sitten kun tuolta netistä katsoo, niin pystyy katsoa ne periaatteessa peräkkäin ne osat, niin se tuo semmoista kun ei muuta tekemistä, niin siinä voi muutaman tonnin istua ja katsella niitä. Deadpool sanoi, että Jenkeissä on kaikki aina isompaa showta. Niin on, ja persooni on enemmän. Jos te mietitte esimerkiksi Jenkkien Idolsia, niin onhan siellä tosi hienoja esiintyjiä, värikästä porukkaa. Kyllä sitä siellä riittää. Et Suomessa huomaa tietysti sen rajallisuuden näissä ohjelmissa, kun on pieni kansa ja tähtiä on vähemmän, niin Jenkeissähän niitä riittää. Ei Suomessa oikeastaan ollut ikinä kunnon taikuriakaan. Ja Jenkeissähän ne tekee kaiken näköistä. Hävittää jopa vapauden vatsaa, vaikka sekin tekniikka on tiedossa, mutta kuitenkin kaiken näköisiä muita. Niin Suomessa ei semmoista taikuria olla. Että Suomessa on näitä korttitempun tekijöitä ja tämmöisiä. Muutama nyt tekee jotain muuta, mutta Iiro Seppänen yritti vähän astua jenkkisaappaisiin, mutta ne oli ihan liian isot hänelle kyllä. Ja sitten meillä on näitä muita, mitä on ollut vuosien varrella, niin ei Suomessa oikein ole sellaista taikurijuttua. Kun Jenkeissä on iso showta, niin se on eri juttu. Mun mielestä tuommoinen oli hieno juttu, kun elefantti hävitettiin tai se ilmestyi siihen, niin se oli kyllä hienosti toteutettu. Toki mä katsoin sitten sen taikurien paljastukset, niin sieltä näkyy. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että kun joku tekee hienon taikuesityksen, niin sitten on semmoinen, joka paljastaa sen taikaesityksen. Että kumpi näistä on sitten se viihdyttävämpi. Mutta omalla tavallaan mulla oli pettymys nämä muutamat taikaesitykset, niin kuin tämä elefantin hävittäminen. Muuten se olisi mennyt, okei. Mutta siinä oli maksettu yleisö. Et Jenkeissähän on paljon semmoisia taikatemppuja, missä on maksettu yleisö, ja sittenhän se pilaa koko taikatempun. Ja sitten jossain on se, että yleisön joukossa on avustaja, ja sitten se vahingossa valitaan sieltä. Näitähän on paljon, mutta se, että käytetään yleisössä maksettua, niin kuin tuossa Norsujutus ja Koppelfiat, kun hävitti sen vapaudenpatsaan, niin sielläkin oli maksettu yleisö paikalla. Et nämä on vähän semmoisia, mikä vie koko idean sitten pois. Eli ehdottomasti se live-yleisökin pitäisi olla aitoa, niin sitten se olisi hienoa. Se vaatii sitten jo paljon enemmän. Mutta hienoja taikatemppuja vieläkin tehdään, varsinkin nuo laatikkotemput, niin niissä on kyllä oma viehätys. Niin ne on kyllä hienosti. Se on vähän semmoista silmänkääntöjuttua, mikä taikuus pitääkin olla. Mutta eihän ne nyt tietenkään mitään taikajimejä ole nämä esiintyjät, että se tietysti suotakoon. Niin Esko kyllä Kivikoski, se oli kyllä kova. Mahdoton määrä oli kyllä muistia. Joo, mutta tässähän on kohta 2 tuntia taas kulutettu teidän arvokasta aikaa. Ja nyt pitäisi huomiseksi Minttu Hauskalle keksiä muutama hyvä kysymys, niin tätä voisi lähteä pohtimaan jo nyt tässä vaiheessa, mutta on minulla tässä päivällä vähän ohjelmaa. Nyt mä oon herännyt tässä. Kiitos teille, niin
teille, niin tässä on ihan hauskaa keskustelua olla ja jonkun verran on tullut jopa erimielisyyttä, mikä aina parantaa keskustelua. Samanmielisyys ei ole hyvä keskustelu. Vähän eri mieltä, niin se tekee keskustelusta parempaa. Jos ei riitelyyn mene, niin keskustelu on hyvä, kun on vähän erimielisyyttä, niin se tuo aina uutta ulottuvuutta keskusteluun. Eli kiitos tästä ja minä taidan lähteä tästä muihin seikkailuihin. Pari tuntia tässä meni taas ja kiitos kaikille ja mukavaa helatorstaita.